Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen toisena asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ei saa selville ollenkaan, että... Edustaja Viitanen. Minä, arvoisa herra puhemies, olen tässä jo koko viime vuoden ajan ollut huolissani eläkkeensaajien verotuksen tasapuolisesta kohtelusta palkansaajan nähden, ja olemme myös vaatineet, että veronkevennysten on kohdeltava tai yhtä paljon kohdistuttava eläkkeensaajiin kuin palkansaajiinkin. Ja siksi uutinen siitä, että hallitus on muuttanut linjaansa tässä uudessa budjetissa, oli tietenkin hyvin iloinen uutinen. Mutta puhemies, jonkin verran hämmästystä herätti tietenkin se, että kun saimme tutustua viime aikoina eduskunnan tietopalvelun tekemiin laskelmiin, josta kävi ilmi, että nimenomaan pieni- ja keskituloisten eläkkeensaajien ostovoima, se mitä jää lompakkoon, pienenisi ensi vuonna. Käteen ei jäisi enemmän, vaan käteen jäisi vähemmän. Ja tässä herää kysymys, että tämä on vähän hämmentävä tilanne, että mitä nyt ylipäätään verotuksessa on tällä hetkellä tapahtumassa. Ja nyt ministeri Orpo, heti tähän alkuun haluaisin teiltä kysyä, että onko todellakin nyt niin, että enemmistön eläkkeensaajista ostovoima laskee ensi vuonna? Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, ensinnäkin niin olen ylpeä siitä ratkaisusta, mikä pystyttiin tekemään. Eli kun kikysopimuksen mukaisesti palkansaajien verotusta kevennetään, niin me hallitusohjelman mukaisesti, ei, se on sama linja näköjään kuin teillä, mutta hallitusohjelmaan on kirjattu niin, niin nämä samat alennukset tehdään myöskin eläkkeensaajille. Ja näin me pystytään nyt tekemään, tämä on oikeudenmukaisuuskysymys, ja ennen kaikkea sillä tuetaan kotimaista ostovoimaa. Se, että varmasti suurimmalla osalla kotitalouksista, niin nämä lisäeurot menevät varmasti kulutukseen, ja kun meidän kasvu on tällä hetkellä ja työllisyyden kehitys hyvin pitkälle kotimarkkinan varassa, niin tämä on ehdottoman hyvä asia. Tällä ostovoiman lisäyksellä niin hallitus tietenkin pyrkii kompensoimaan niitä muita ostovoimaa vaikuttavia tekijöitä, ja pidän tätä hyvin merkittävänä, mutta työ jatkuu, ja ainoastaan talouskasvun kautta, paremman työllisyyden kautta me pystymme myöskin sitten seuraavissa vaiheissa edelleen parantamaan ostovoimaa myöskin eläkeläisten ja pienituloisten osalta, mitä siis nyt olemme tekemässä kuitenkin. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousevan ylös ja painavan V-painiketta. Edustaja Viitanen. Arvoisa herra puhemies, kyllä tässä nyt väkisinkin vielä jäi epäselväksi, mitä eläkkeensaajille ja saajien ostovoimalla on tapahtumassa. Tulemme tästä todella tarkkaan seuraamaan tilannetta. Mutta kaiken kaikkiaan haluan palauttaa nyt mieliin tämän hyvin tärkeän periaatteen, että eläkkeensaajia ja työssä olevia, heitä tulee kohdella yhdenvertaisesti. Oli sitten eläkkeellä tai töissä, niin on reilua, että tuloja kohdellaan verotuksessa samalla tavalla. Ja tälle vuodelle tehty veroero hallitukselta oli suuri epäoikeudenmukaisuus, ja eläkkeensaajat kokivat sen myös eräänlaisena arvostuskysymyksenä. Ministeri Orpo, edeltäjänne ministeri Stubb, silloinen ministeri Stubb ei halunnut sitoutua tähän tasa-arvoiseen verokohteluun siitä huolimatta, että hän ennen vaaleja näin lupasi. Ja nyt minä kysyn teiltä, ministeri Orpo, että haluatteko te sitoutua tästä eteenpäin siihen, että eläkkeensaajia ja palkansaajia kohdellaan verotuksessa samalla tavalla? Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies,
Tämä lukee hallitusohjelmassa, että näin me teemme, ja minusta se budjettiesitys, joka tänään on julkaistu, on osoitus siitä, että me haluamme näin tehdä ja teemme, koska nyt nämä samat verokevennykset tulevat sekä palkansaajille että eläkeläisille, ja se on, kuten sanoin, niin se on oikeudenmukaisuuskysymys, ja tähän me pyrimme myöskin tulevissa päätöksissä. Minusta tämä on aivan selkeä lähtökohta hallituksen politiikassa. Edustaja Aalto. Arvoisa puhemies, ministeri Orpo puhui kauniisti ostovoimasta ja pienituloisista. Pienituloista palkansaajaa ei kuitenkaan lämmitä se, että prosentuaalisesti hallituksen verolinja kohtelee kaikkia tasaisesti. Euroilla sitä ruokaa ostetaan ja vuokrat maksetaan. Miksi hallitus ei kohdenna veronalennuksia pienituloisten hyväksi? Se tukisi tutkitusti työllisyyttä ja talouskasvua ja kaventaisi tuloeroja. Ministeri Orpo. Puhemies, sehän kävi niin, että kun työmarkkinajärjestöt löysivät sovun kikyratkaisun pohjaksi, niin se veroratkaisu ja se näiden maksujen muutosten seuraus, joka tästä syntyi, johti siihen, että tosiasiallisesti suurituloisten palkansaajien verotus olisi keventynyt ja pieni- ja keskituloisilla on pysynyt samalla tasolla tai kiristynyt. Hallitus on kohdistanut oman verokevennysvaransa, eli tämän 515 miljoonaa nimenomaan pieni- ja keskituloisille, jolla pystymme korjaamaan tämän niin, että nyt jokaiselle tulee se 0,6 prosenttiyksikön aito kevennys, ansiotulojen kevennys. Ei siis, se ei ole kompensaatiota, vaan se on aito kevennys kaikille. Sen lisäksi, mitä tulee pieniä keskituloisiin, niin hallitus on aikaisemmin jo tehnyt päätöksen 450 miljoonan työtulovähennyksen parantamisesta, joka on nimenomaan suunnattu pieniä keskituloisille. Eli kyllä tässä tätä työtä tehdään, mitä edustaja Aalto peräänkuuluttaa. Edustaja Pekonen. Arvoisa puhemies, todella hallitus lupasi tuloveron kevennyksiä, mikäli tämä kilpailukykysopimus hyväksytään. Ja pienituloisille kikyn palkanalennusten kompensointi onkin todella tarpeen. Ja on tässä tosi hienoa kuulla, että hallitus on nyt tarttunut toimeen ja todella tekee näitä tuloveroalennuksia kohdistetusti nimenomaan sinne pienituloisiin ja eläkeläisiin. Ja todellakin nyt toivoisin jotain konkreettista. Tämä on uusi esitys. Aikaisemmin on näyttänyt vähän toisenlaiselta. Niin kuin ministeri itsekin sanoitte, niin alun perin nämä tuloverokevennykset olisivat nimenomaan kohdistuneet suurituloisiin. Niin minkälaisia konkreettisia toimia te olette tehneet, jotta ne nimenomaan nyt ne tuloverokevennykset hyödyttää kaikista eniten pienituloisia ja keskituloisia ihmisiä? Ministeri Orpo, keskustelu eläkeläisten verotuksen kohtelusta laajeni kaikkia verotusta koskevaksi. Sallitaan se tällä kertaa näin. Kiitos, arvoisa herra puhemies. Se on hyvä asia, koska verokevennykset kohdistuvat kaikille. Eli hallituksen linjauksen mukaisesti me olemme tänään tehneet sen konkreettisen teon, eli kun me olemme hyväksyneet valtion talousarvioesityksen, niin siellä konkretisoituu se linja, jonka kuvasin aikaisemmin, että nämä veronkevennykset tulevat tasasuuruisena kaikille. Ja tosiaan tämä pieni- ja keskituloisten osalta samaan lopputulemaan pääseminen kuin suurempituloisten osalta tehdään nimenomaan hallituksen toimesta, koska se kikysopimus itsessään olisi keventänyt vain suurempituloisten verotusta. Sitten lisäksi on vielä suunnattu 30 miljoonaa kaikkein pienituloisimpien tämän kikyvaikutusten kompensointiin. He eivät maksa veroa, mutta me haemme tällä hetkellä sitä mallia, miten tämä 30 miljoonaa kohdistetaan kaikkein pienituloisimmille. Vaihtoehtoja on esimerkiksi maksujen alennukset tai muut keinot, joilla esimerkiksi työllistymisen edellytyksiä voidaan parantaa. Tämä työ on meillä vielä kesken ja haemme sen vaikuttavimman keinon, jolla kaikkein pienituloisimpia voimme auttaa. Lisäkysymys, edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, valtiovarainvaliokunnalla oli mahdollisuus tutustua Kiinaan ja siellä tämä keskustelu oli hiukan erilaista. Täällä me valitamme ja syyttelemme toinen toisiamme. Siellä enemmän keskityttiin siihen, miten saadaan aikaan sitä tuottavuutta, jolla näitä euroja sitten voidaan jakaa. Minusta oli hyvä, että hallitus kykeni tekemään tämänkaltaisen päätöksen, että nämä veron kevennykset kohdennetaan pienituloisille ja että myöskin eläkeläiset ovat mukana. Mutta kysyn arvoisalta pääministeriltä, kun tänään valtioneuvosto on päättänyt budjetin,
onko siellä nyt niitä kilpailukykyä tehostavia asioita, jotta me pärjäämme tässä tulevassa kilpailussa? Pääministeri, hivenen verotuksen ulkopuolella liikutaan, mutta pääministeri. Arvoisa herra puhemies, tässä on nyt kaikki ne toimet, mitä budjettiriihessä päätettiin, lisäksi ne toimet, mitä tuossa kehysriihen jälkeen päätettiin yrittäjyys- ja työllisyyspaketin osalta. Ehkä voisin vielä palata tähän verotuskysymykseen, kun hämmennystä selvästi aiheuttaa tämä kohta tuossa kiky-sopimuksessa. Siellähän siirrettiin työnantajilta työntekijöille kuluja. Osa näistä kuluista on verovähennyskelpoisia. Ja kun tämä verovähennyskelpoisuus aiheuttaa sen, että se olisi pelkästään helpottanut enemmän suurituloisten verotusta, niin sen takia hallitus on kohdentanut nämä omat toimensa pieni- ja keskituloisille ja sitten erikseen tämä noin 30 miljoonaa vielä niille tulon palkansaajille, jotka eivät käytännössä veroja maksa. Ja tästä johtuu se, että hallitus on tosiaan ohjelmansa mukaisesti keskittänyt veroalennusvaraan pieni- ja keskituloisille. Edustaja Östman. Arvoisa puhemies, haluaisin vielä, että keskusteltaisiin myös siitä, miten me käytämme verovähennyksiä sekä myöskin erilaisia sosiaalisia tukia ja muun muassa vuokratukea yhteiskunnassamme. Otan esimerkin. VVO-yhtymä on Suomen suurin markkinaehtoinen vuokranantaja ja VVO:n asuntokannan keskivuokra nousi viime vuonna yli 4%. Ja näin isot korotukset heikentävät myös pienituloisten ostovoimaa. Tilinpäätöksen mukaan VVO:n liikevaihto oli viime vuonna 370 miljoonaa. Tulos verojen jälkeen liki 180 miljoonaa ja osinkojakin jaettiin ruhtinaallisesti. Huima tulos asettaa vuokran korotukset kyseenalaiseen valoon. Markkinajohtajana VVO määrittää yleistä vuokratasoa, joten vetoaminen yleisen vuokratason nousuun ei vakuuta. Suuri osa voitosta tulee asumistuen kautta veronmaksajien kukkaroista. Ja kysyn, että miten vastaamme tähän asiaan ja haasteeseen hallituksena ja eduskuntana? Arvoisat edustajat, pyydän kiinnittää huomiota siihen, että kyselytunnin idea ja ajatus on se, että se, mistä kysymys tehdään, niin kuin siinä fokuksessa pysytään myös jatkokysymyksissä ja ministereiden vastauksissa. Pelkästään se, että se sana löytyy jatkokysymyksestä, joka on alkuperäisessä kysymyksessä, ei oikein kunnolla riitä. Mutta jos nyt kuitenkin tällä kertaa joku ministereistä haluaa vastata tähän kysymykseen, niin toki sallin vastauksen. Ja ministeri Tiilikainen. Arvoisa herra puhemies, lyhyesti tuo tuetussa vuokra-asuntotuotannossa tarkoitus on tietysti, että siellä voidaan asua järjellisillä ja kohtuullisilla kustannuksilla ja tuo vuokrien korotus perustuisi omakustannusperiaatteeseen, näin siis tuetussa asunnossa. Rakentamisen ja asumisen kehittämiskeskus ARA on se valvova viranomainen, joka katsoo, että näinkö menetellään. Ja VVO on todellakin hankkiutunut eroon pitkälti näistä yleishyödyllisistä tuetuista kohteista ja siirtynyt enempi tuonne kovan rahan rakentajien puolelle. Ministeri Orpo vielä. Arvoisa puhemies, totean vielä sen, että hallitusohjelman mukaisesti valtiovarainministeriössä selvitetään säätiöiden ja yleishyödyllisten yhteisöjen verokohtelua, ja se on tietenkin tämä selvitys on sellainen foorumi, jonka yhteydessä näistäkin asioista voidaan sitten keskustella. Edustaja Lindtman. Puhemies, kysymykseni koskee tämän kysymyksen alkuperäistä aihetta, eli tämän hallituksen veropolitiikkaa. Ja silloin kun yhteiskunnassa rahat on tiukilla ja sitä on vähän oikeastaan kenellekään jaettavaa, niin silloin on meidän päättäjien on erityisen tärkeää kohdistaa kaikki pelivara, mitä on käytettävissä sinne, missä eniten tarvetta on. Se on myös kaikkein järkevintä talouspolitiikkaa, koska pieni- keskituloisille kohdennetut kevennykset menevät varmimmin kiertoon ja saamme useimmin euron kiertämään täällä yhteiskunnassa. Valtiovarainministeri mainitsi, että kiky-sopimuksen yhteydessä oli tehty veroratkaisu. Eihän siinä mitään veroratkaisua tehty.
veroratkaisu on hallituksen vastuulla. Ja kun te koko kesän olette puhuneet, että tästä ratkaisusta tehdään sellainen, joka tukee pieniä keskitulosia, niin nyt kun minulla on teidän tuore esitys tästä tuloverolaista ja katson näitä taulukoita, niin tässä esimerkiksi eläkkeensaajan osalta ne käy niin, että tavallinen eläkkeensaaja saa alle 10 kuussa enemmän käteen ja isotuloiset saavat jopa 500 euroa. Miksi vaikeina aikoina, kun velkaantuminen kasvaa, miksi teillä on varaa kaikkein hyvätuloisimpien veron kevennys? Ja nyt ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, joo, tarkennan siis. Kiky-sopimuksen yhteydessä tehty veroratkaisu ja siihen liittyvä ratkaisu oli sen kaltainen, että siinä se yhteisvaikutus, kun se sitten tarkkaan VM:ssä käytiin läpi ja laskettiin, niin kohdistui suurempituloisille. Siksi hallitus teki tämä oma ratkaisunsa, jolla me päästiin tähän tasaiseen verokohteluun kaikille. Olen kanssasi täysin samaa mieltä, että pienien keskituloisten osalta nimenomaan ne lisäeurot, niin ne menevät varmasti kulutukseen. Ja kuten sanoin, niin se on kaikkein parasta meidän kotimaiselle kysynnälle ja markkinoille. Ja tietysti omalta pieneltä osaltaan auttaa näitä pienituloisia myöskin. Mutta tämä oli siis se logiikka. Eli siinä kiky-sopimuksen yhteydessä syntynyt ratkaisu oli sen kaltainen, se kohdistui sinne yläpäähän. Me tasoitettiin sitä tällä ratkaisulla. Mielestäni työverotuksen keventäminen, ansiotulojen verotuksen keventäminen aina, kun se on mahdollista ja järkevää politiikkaa, nimenomaan työstä ja ahkeruudesta tämän maan hyvinvointi kasvaa, ja siksi pidän tätä ratkaisua järkevänä. Edustaja Löfström. Herr talman, jag vill berömma regeringen. Det är bra med skattelättnaderna för löntagare, pensionärer och låginkomsttagare. Men då det gäller helhetsbeskattningen och köpkraften är jag förundrad över ett annat beslut. Regeringen bestämde i budgetförhandlingarna att driva igenom en ny båtskatt. Det har tidigare sagts att en båtskatt knappast kommer att inbringa några nettopengar då den är så krånglig och byråkratisk att driva in. Vice statsminister Timo Soini motiverade båtskatten med att klämma åt herrarnas lustjakter. Men det är många pensionärer som är båtägare som nu får sin skatt höjd. Bästa regering och finansminister Orpo, finns det seriösa motiveringar för båtskatten och hur mycket den kommer att hämta in? Och hur har man tänkt att den ska utformas i praktiken för att inte också drabba vanliga finländska och åländska pensionärer? Käännös. Kiitos. Arvoisa puhemies, haluaisin kehua hallitusta näistä hyvistä verohelpotuksista, mutta silti tämä ostovoima ihmetyttää minua. On myös puhuttu veneverosta, vaikka on todettu, että se ei toisi nettorahoja. Myös ulkoministeri on puhunut huvipursista ja niiden omistajista, mutta monelle tavalliselle veneen omistajalle tämä venevero, se vaikuttaa kuitenkin niihin. Onko hallituksella mitään tietoa, kuinka paljon tämmöinen venevero voisi tuoda tuloja? Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, hallitusohjelmaneuvotteluissa veneverosta päätettiin, sen käyttöönotosta ja sen tuottoarvioksi on määritelty 50 miljoonaa euroa. Tällä hetkellä valtiovarainministeriö viimeistelee tätä veneverolakia, ja se on haastava, se, että miten määritellään tämä, mutta tällä hetkellä suunta näyttäisi olevan se, että nimenomaan tehon perusteella ja toisaalta pituuden perusteella veneitä verotettaisiin. Veron suuruus tulisi olemaan veneen tehosta koosta riippuen 100-300 euroon. Mutta kuten sanoin, niin tätä valmistellaan parhaillaan ja lähiaikoina sitten palataan näihin yksityiskohtiin. Edustaja Viitanen. Arvoisa herra puhemies, kyllä selvää on, että tämä hallituksen verolinja aiheuttaa oikeutetusti huolta. Täällähän esimerkiksi tällä viikolla edustaja Zyskowicz kyllä myönsi, että hallituksen omat ratkaisut suuntautuvat lopulta tasaisesti, niin mikä tarkoittaa sitä, että suurituloiset saavat enemmän. Käytännössä katsoen se siis tarkoittaa, että esimerkiksi hallituksella on varaa laskea isotuloisten johtajien verotusta useilla sadoilla eurolla ja ihan tavallinen pienituloinen, keskituloinen palkansaaja hyötyy muutaman kympin. Ja moni on ihmetellyt, että aikoina, jolloin tehdään aika julmia leikkauksia työttömien työttömyysturvaan, opiskelijoille, lapsiperheille, kaikkialla leikataan, niin sitten kuitenkin samaan aikaan tosiasia on, että hallituksella riittää veronkevennysvaraa hyväosaisimmille, miljoonaperintöjen verotuksen keventämiseen, metsälahjavähennyksiin.
Mielestäni nämä eivät ole näin aikoina oikeita arvovalintoja. Kysynkin ministeri Orpo, että mitä te vastaatte sille työttömälle, joka nyt näitä arvovalintoja ei ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, ensinnäkin työttömälle haluan sanoa sen, että me teemme kaikkemme, jotta hänellä on mahdollisuus työllistyä. Ja siksi työllisyys on nostettu hallituksen politiikan kärkeen ja budjettiriihessäkin tehtiin päätöksiä, jolla työllisyyttä pyritään parantamaan ja työttömän asemaa, työnhakua helpottamaan. Mutta vielä tähän veropolitiikkaan. Siis viime vuonna jo tehtiin 450 miljoonan euron työtulovähennys, joka kohdistetaan pieniä keskituloisille työntekijöille, joka on mielestäni erittäin solidaarinen. Se on järkevää myöskin, että työtä kannattaa ottaa vastaan. Sen lisäksi myöskin maksupuolella varhaiskasvatusmaksujen korotus peruttiin, mutta pidettiin voimassa se, että kaikkein pienituloisempien varhaiskasvatusmaksut laskee. Tälläkin on iso vaikutus muun muassa työn vastaanottamiseen ja pienituloisten lapsiperheiden asemaan. Ja sitten tämä yleinen ansiotuloverotuksen keventäminen 0,6%, niin minusta se on oikeudenmukaisesti tehdään kaikille. Ja sitten täytyy muistaa se, että Suomessa on edelleen maailman kovimpaa luokkaa oleva progressio. Sekin on kuitenkin, kun me mietitään kasvua ja työllisyyttä, niin silläkin on merkityksensä. Edustaja Sarkomaa. Erinomaista, että vasta julkaistu budjetti on kovaa työn linjaa, vahvaa työn linjaa. Siinä on ytimessä se, että työ kannattaa ja kaikki toimet tehdään sen eteen, että on työtä. On hienoa, että kaikkien palkansaajien ansiotuloverotus laskee, mutta kun tämä keskustelu on ollut kovin monipolveista, niin olisi hyvä, että vielä kerran valtiovarainministeri sanoisi, kun tätä moni suomalainen kuulee, että onhan niin, että nämä veronalennukset koskevat myöskin eläkeläisiä. Kokoomuksen eduskuntaryhmälle on ollut erittäin tärkeää, että ne ihmiset, jotka ovat koko ikänsä työtä tehneet, myöskin heidän verotustansa alennetaan ja myöskin heidän ostovoimaansa turvataan. Voisiko valtiovarainministeri vielä kerran sanoa tämän ääneen? No niin, valtiovarainministeri vielä kerran. Puhemies, kyllä minä mielelläni tämän toistan koko meidän hallituksen puolesta. Eli kyllä, ne verokevennykset, jotka nyt on päätetty, jotka ovat tämän päivän budjettiesityksessä, koskevat myös eläkkeensaajia. Samalla tavalla eläkkeensaajaa kuin palkansaajaa. Se on hallitusohjelman kirjaus ja se on oikeudenmukaisuuskysymys ja siitä me olemme pitäneet nyt kiinni. Ja vielä kerran edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, on erittäin hyvä, että tämä ostovoimakysymys tuli nyt tässä esille. Ja maamme eläkkeensaajat olivat todella iloisia siitä, että hallitus nyt kuukausia ja kuukausien keskustelun jälkeen suostui ottamaan eläkkeensaajat näiden veronkevennysten piiriin. Mutta nyt on kyse siitä, että miten nämä kohdennetaan. Ja edustaja Sarkomaa otti erittäin tärkeän kysymyksen ostovoimasta. Ja kun edelleen toistan, katson tätä teidän tänään antamaa esitystä, niin tämä tarkoittaa sitä, että tavalliselle, vähän reilu 1500 euroa eläkettä saavalle, näistä veronkevennyksistä olisi tulossa alle 10 käteen kuussa. Valtiovarainministeri Orpo, kaksi kysymystä. Riittääkö tämä siihen, että ostovoima kasvaa vai laskeeko se? Ja toistan kysymyksen. Kun rahasta on tiukkaa, miksi teillä on varaa kaikkein hyvätuloisimpien suurin veronkevennyksiin? Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, ostovoiman kasvattaminen on tietenkin tärkeää. Tämän kotimaisen kysynnän ja työllisyyden ja jokaisen perheen kotitalouden ostovoiman kannalta ja siihen näillä veroratkaisuilla pyritään. Me ollaan itse asiassa tänään tehdyssä hallituksen päätöksessä, niin on vielä tarkennettu eläkeläisten osalta sitä nimenomaan sitä tulovaikutusta. Tiedän, onko se uusi versio toimitettu, mutta joka tapauksessa sitä on vielä tarkennettu niin, että se ihan paransi suhteessa pieni keskituloista asemaa käytännössä suhteellisen tasaisesti se sinne etenee. Sen lisäksi tämä hallitus on jo kaksi kertaa korottanut takuueläkettä, eli myöskin tässä kaikkein pienituloisempia eläkeläisiä vastaan on tultu. Mä pidän tätä ratkaisua oikeudenmukaisena ja ostovoimaa parantavana, ja se on työllisyyden kannalta merkittävää, ja ainoastaan työllisyyden kautta me pystymme jatkossakin tekemään hyvää politiikkaa, huolehtimaan myöskin kaikkein heikompi osaisista. Ja viimeinen kysymys, siis lisäkysymys tähän teemaan, edustaja Elo. Arvoisa puhemies, täällä on keskusteltu paljon palkansaajien verotuksesta, mutta on erittäin tärkeää ottaa huomioon myös yritysverotus.
PK-yrittäjät luovat tähän maahan sen vaurauden, millä tämä maa myös nousee talousahdingostaan. Siksi kysyisinkin siihen liittyen, kun yrittäjävähennys nyt on tullut ja maksuperusteinen arvonlisävero, niin elinkeinoministeri Olli Rehn, joka nyt valitettavasti ei tänään ole paikalla, niin on puhunut siitä, että voitaisiin jollain tavalla soveltaa myös Viron yritysveromallia, jota esimerkiksi Suomen yrittäjät kannattaa. Kysynkin arvoisalta valtiovarainministeriltä, että voisiko Suomi jollain tavalla soveltaa tätä Viron yritysveromallia, joka ainakin Virossa on tuottanut työpaikkoja ja myös kassavirtaa lisää yrityksiä. Ministeri Orpo. Puhemies, todellakin niin, että yritysveropuolella ensi vuoden alusta tulee yrittäjävähennys voimaan ja sen lisäksi erityisesti PK-yrittäjien kannalta todella tärkeä maksuperusteiseen arvonlisäveroon siirtyminen, niistä voi olla tyytyväinen. Sen lisäksi niin edellisviikolla asetettiin valtiovarainministeriön verotyöryhmä, jonka tehtävänä on tammikuun loppuun mennessä arvioida yritysverotuksen kokonaisuudistamisen tarvetta. Siinä yhteydessä myöskin arvioidaan erilaisten investointivarausmallien, muun muassa Viron veromallin kaltaiset ratkaisut. Me halutaan tehdä nämä huolella. Huolellinen valmistelu, johon on tilattu asiantuntija taustatyötä, ja sen pohjalta tehdään harkitusti ratkaisut. Tavoitteena on, että ratkaisuja voidaan tehdä puolivälitarkastelussa ensi keväänä. Ja tämä kysymys tällä erää loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Niinistö. Arvoisa puhemies, maailmantalous uudistuu kovaa vauhtia ja valtaosa kasvusta tulee tätä nykyä uusista puhtaista ympäristöratkaisuista ja palvelutalouden kasvusta. Naapurimaamme Ruotsin vienti on kasvanut juuri palvelualoilla lähes puolella viimeisen 5 vuoden aikana ja se on Ruotsin kasvun avain. Suomessa hallitus antaa erittäin paljon edelleen tehottomia yritystukia siihen, että pysytään mieluummin vanhassa elinkeinorakenteessa kuin uudistetaan sitä. Valtiotalouden tutkimuslaitos on kritisoinut jo aiempia yritystukia. Kesäkuussa he arvioivat, että raskaan teollisuuden energiaveron palautusjärjestelmä ei ole parantanut raskaan teollisuuden kilpailukykyä ja valtio menettää vuosittain 200 miljoonaa euroa verotuloja saamatta vastinetta ja samaan aikaan se on poistanut kannustimen ottaa käyttöön kotimaista uutta puhdasta energiatehokkuusteknologiaa. Nyt te olette lisäämässä tällaisia yritystukia sen sijaan, että niitä vähennetään, kun otatte uuden päästökaupan kompensaatiotuen käyttöön. Valtiovarainministeri Orpo, miksi reilun markkinatalouden ja edelläkävijämarkkinoiden luomisen sijaan te tuette vanhaa yritysrakennetta tehottomilla yritystuilla? Ministereistä ilmeisesti ministeri Mykkänen on lähinnä tämän kysymyksen ydintä, eli ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, mitä tulee tähän päästökauppakompensaatioon, niin päästökaupan tarkoitushan ei ole nostaa teollisuuden sähkön hintaa, vaan kannustaa tuottamaan energiaa hiilen ja öljyn ja kaasun sijaan puhtaalla vaihtoehdolla. Ja siihen mekanismiin tämä meidän energiariippuvaisimpien teollisuusalojen rahallinen kompensaatio ei mitenkään vaikuta. Et ilmastotavoitteet pysyy täysin samoina ja tämä kompensaatio tulee päästökauppatuloista sinänsä tähän. Viittasitte tässä Ruotsiin, muihin edelläkävijämaihin, kuten Saksaan, suurin osa Euroopan unionin jäsenmaista, jotka kuuluu tähän samaan päästökauppajärjestelmään, johon valitettavasti kaikki maailman maat eivät vielä kuulu, niin käyttää samantyyppistä kompensaatiota, jonka me nyt viimein vasta otamme käyttöön. Muun muassa Saksa, joka on ehkä energiavallankumouksen kärkimaa. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen nousevan ylös ja painavan V-painiketta. Edustaja Niinistö. Arvoisa puhemies, ministeri Mykkänen rajoitti vastauksensa vain tähän yhteen tukeen. Tosiasiassa raskas teollisuus saa yhteensä noin 600 miljoonaa euron edestä vuosittain erilaisia verotukia. Ja valtiotalouden tutkimuslaitos, siis talousasiantuntijat, ovat pitäneet niitä tehottomina tukina, jotka ei paranna kilpailukykyä. He ovat sanoneet tästä uudesta tuesta myös näin. Yritysten todellisiin tuotantopäätöksiin perustuvissa tutkimuksissa ei ole löytynyt tutkimusnäyttöä, että hiilivuotoriskiä olisi edes olemassa. Siinä mielessä tämä ei ole millään tavalla perusteltua julkisten varojen käyttöä. Lisätä näitä tukia, ne vain poistavat kannustimen ottamasta käyttöön uutta energiateknologiaa. Ja kysymys on huomattavasti laajempi. Siis samana aikana, kun hallitus leikkaa tämän 600 miljoonaa euron edestä ihmisten sosiaaliturvasta ja koulutuksesta, niin tällä rahalla se tehottomasti pönkittää sitä, että älkää vain
vähentäkö omia ympäristöpäästöjänne, älkää ottako suomalaista teknologiaa käyttöön. Eikö kannattaisi uskoa markkinatalouteen tehottoman valtion sotkeentumisen sijaan, jossa valtio itse asiassa estää uusiutumista eikä edistä sitä? Ministeri Orpo, budjetista vastaavasta ministerinä toivon teidän. No, ministeri Orpo vastaa. Niin, arvoisa puhemies, siis ministeri Niinistö tietää, niin Suomessa on pitkään jo tehty energiapolitiikkaa, jossa on kuitenkin ympäristön saastuttamista verotettu koko ajan enemmän ja enemmän, ja tätä linjaa myöskin hallitus on jatkanut. Mutta se, mitä tulee teollisuuden tukemisesta, niin minusta tässä kokonaisuudessa, johon tekin viittaatte viisaasti, niin kannattaa ottaa huomioon se, että mikä meidän työllisyystilanne oikeasti tällä hetkellä on. Minä en ainakaan haluaisi ottaa myöskään sitä riskiä, että me tällä hetkellä tekisimme ratkaisuja, jotka nostaisi meidän teollisuutemme kustannuspohjaa niin paljon, jotta se vaarantaisi niitä työpaikkoja, joita meillä on tällä hetkellä. Mä en haluaisi sitä riskiä ottaa, mutta siellä taustalla on, kuten tiedätte, myöskin runsaasti ratkaisuja, jotka ovat varmasti ilmaston ja ympäristön kannalta oikeasuuntaisia. Edustaja Uotila. Puhemies, samalla tavalla kuin ennen vaaleja kaikki puolueet totesivat, että koulutuksesta ei pidä leikata enää. Sen jälkeen kuitenkin on leikattu valtavasti uuden hallituksen toimesta. Samalla tavalla ennen vaaleja kaikki totesivat, että tehottomista yritystuista on voitava tinkiä, kun rahasta on tiukkaa. Ottamatta nyt kantaa sitten VATin tutkimuksiin sitä, että kuinka tehottomia nämä nyt hallituksen esittämät keinot ovat, niin joka tapauksessa kysyn, kun resurssit on vähässä, me tarvitsemme uusia innovaatioita, me tarvitsemme innovaatioita, joilla energiaa säästetään entistä enemmän, jolla tuotteita tuotetaan entistä puhtaammin, ja kuten edustaja Niinistö totesi, tämä markkina on kuitenkin se, joka globaalisti kasvaa kaikista eniten. Kysyn arvoisalta pääministeriltä, että pitäisikö meidän suunnata nämä vähät resurssit kuitenkin sellaisille aloille, sellaiseen yritystoimintaan, jolla on todella pitemmälläkin aikavälillä tulevaisuutta? Pääministeri ilmeisesti haluaa vastata. Pääministeri. Arvoisa herra puhemies, nämä kysymykset tietysti ovat ministeri Rehnin alueella, joka nyt ei ole täällä vastaamassa. Mutta hallitus on tehnyt valtavan määrän toimenpiteitä, jotka tähtäävät puhtaan energian ja cleantechin eteenpäin menemiseksi. Meillä on tulossa ilmasto- ja energiastrategia. Otamme siellä erittäin kovat tavoitteet ja haasteet. Ja me tiedetään, että suomalainen teollisuus nimenomaan tällä alueella voi antaa myöskin maailmalle ilmastonmuutokseen paljon. Meillä on paljon annettavaa maailmalle. Ja kun ilmasto- ja energiastrategia aikanaan tulee eduskunnan käsittelyyn, näette sen konkretian tason, millä ehdotuksia tulemme tällä alueella tekemään. Edustaja Turunen. Arvoisa puhemies, se ei ole yllätys, että vihreitä ei kiinnosta suomalaiset työpaikat, mutta jollakin tapaa se on pieni yllätys, että ne ei myöskään kiinnosta vasemmistoliittoa. Tässä nyt ei ollut sosiaalidemokraattien puhetta välissä, mutta toivon, että ainakin demarita kiinnostaa suomalaiset työpaikat. Tästä teollisuuden kompensaatiosta on kysymys siitä, että suomalainen teollisuus säilyttää kilpailukyvyn. Muun muassa Puola kompensoi omaa teollisuuttaan, joka käyttää fossiilisia polttoaineita 100%. Suomi on tässä pikkusen mukana, me tuetaan ainoastaan 50%, mutta tarkoitus on säilyttää suomalaiset työpaikat, tästä on kysymys. On väärin tätä kompensaatiotukea, mikä teollisuuden annetaan, verrata mihinkään sosiaaliturvajärjestelmään tai mihinkään muuhun. Kysymys on nimenomaan suomalaisista työpaikoista. Kysyisikin ympäristöministeri Tiilikaiselta, että onko nyt selvinnyt, kun tämä EU:n ilmastopäästöjen taakanjako EU-sisällä, nämä laskuperusteet? Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, kaikki laskentaperusteet eivät varmasti ole vieläkään selvinneet, mutta samalla kun Pariisin ilmastosopimuksen mukaisesti maailmassa mennään kohti ilmastoystävällisempää politiikkaa ja EU toteuttaa tuota omaa lupaustaan 40% päästövähennyksistä, Suomi on siinä etupainotteisesti aktiivisesti mukana hallitusohjelmamme kirjauksilla. Uusiutuva energia yli 50%, uusiutuvat liikennepolttonesteet 40%, tuontiöljyn puolitus. Eli hallituksen konkreettiset toimet ja tavoitteet
ovat hyvin ilmastomyönteisiä. Samalla kuitenkin haluamme puolustaa myös niitä olemassa olevia teollisia työpaikkoja. Ja mitä tulee näihin äskeisiin tukiin, niin itse asiassa tuo VATT kritisoi juuri näitä joitain energiatukia. Ketkä olivat hallituksessa päättämässä niiden löperöistä perusteista ja korotuksista vuodelle 2012? Vihreät ja Vasemmistoliitto. Edustaja Skinnari. Puhemies, vienti ja etenkin sen tukeminen on taitolaji. Kiina ja monet muut maat pelaavat aivan omilla pelisäännöillä, sen me tiedämme kaikki. Mutta silloin pitää tukea, kun on vaikeaa. Siinä mielessä kannatan ja tuen hallitusta tässä asiassa. Hyvä puhe. Outokumpu ja muut toimijat ovat vaikeuksissa, työpaikkoja on oikeasti tuhansia vaikeuksissa. Mutta kysymys on kuitenkin kauppapolitiikasta, kysymys on EU-tason asiasta ja sen takia kysynkin teiltä, ministeri Mykkänen, että mitä te aiotte tehdä sille, että Kiina ja muut vastaavat hyvinkin aggressiivisesti käyttäytyvät maat valtion tukipolitiikassa pelaisivat samoilla pelisäännöillä kuin me Suomi ja muut EU-maat? Ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, tärkeä kysymys, ja me ollaan ehkä aika isossa tienhaarassa yleensä sen kanssa, että päästäänkö eteenpäin maailmanlaajuisessa vapaakaupassa ja reiluissa pelisäännöissä sen eteen, että eurooppalainen ja aasialainen teollisuus olisi samalla viivalla, ja on erittäin tärkeää, että tänä syksynä päästään eteenpäin Yhdysvaltain ja Kanadan kanssa sopimuksissa, jotka avaa tien sitten seuraavaksi Kiinan, Intian, Etelä-Amerikan kanssa auki oleviin EU:n kauppasopimuksiin, joissa pystyttäisiin asteasteelta myös sopimaan niistä pelisäännöistä, mitä tulee valtion tukiin nykyistä tarkemmin. Tämä toki liittyy myös kysymykseen Kiinan markkinatalousasemasta, jota tänä syksynä arvioidaan, ja se lopputavoite täytyy olla se, että Kiina tulee myöskin päästöhinnoittelussa samaan suuntaan kuin mitä me olemme tehneet. Tässä on onneksi ympäristöministeri Tiilikainen osaltaan tehnyt hyvää työtä ja on päästy Pariisin ilmastosopimukseen johtavien suurvaltojen johdolla, ja sikäli eteenpäin ollaan menossa. Itse asiassa hintaerot näissäkin asioissa ovat kaventumassa energiahinnoissa. Ennen kuin ollaan samalla viivalla, niin minusta on reilumpaa, että teräs tehdään Torniossa kuin Kiinassa, mutta niin kauan ja nyt olisi vuoro edustaja Jaskarilla. Arvoisa puhemies, täytyy puhua niin kuin tosiasioita ja faktoja silloin, kun ruvetaan väittelemään erilaista tuista. Itse asiassa nämä tuet on juuri sitä, kun joissakin maissa on pienempi esimerkiksi energiaverotus ja yritetään päästä samalle viivalle teollisuuden kanssa, tai että esimerkiksi Saksan tekee samanlaisia vähennyksiä ja yritetään pitää teollisuutta Suomessa ja kehittää sitä Suomessa, niin sehän se tavoite on, jolloin sitä on vähän vaikea aidosti verrata. Ja toinen aidosti on myöskin hiilivuoto. Esimerkiksi terästeollisuudessa on tapahtunut niin, että Euroopassa Kiina tuo 9% vielä 2004, nyt se tuo 26%. Samanaikaisesti Kiinassa on CO2-päästöt lisääntynyt 4 miljoonalla tonnilla vuodessa. Eli on niin kuin faktoja myöskin tähän suuntaan, mutta kysynkin oikeastaan ministeri Tiilikaiselta. On eri puolilla maailmaa tehty myöskin mielenkiintoisia uusia näkökulmia, vaikka päästökauppakysymyksiin, että laitetaan tiettyihin rahastoihin, jotta tuetaan taas niitä uusia cleantech-aloja. Ja saadaan tietyllä tavalla niin kuin uutta vauhtia. Olisiko tämän tyylisessä mallissa jotain uutta, joka Suomelle olisi myöskin hyväksi? Ministeri Tiilikainen. Arvoisa puhemies, erittäin tärkeä osa tuota kansainvälistä ilmastopolitiikkaa on se, että eri maissa monin keinoin edistetään juuri sitä puhdasta, päästötöntä teknologiaa, sen käyttöönottoa, sekä myös erilaisilla kansainvälisillä rahastoilla tuetaan maita sopeutumaan ilmastonmuutokseen. Tämä luo vuosikymmeniksi hyvin vakaan ja kasvavan markkinan, ja uskon, että tässä markkinassa suomalaisilla ja eurooppalaisilla yrityksillä on hyvä mahdollisuus kasvaa, uusia yrityksiä mahtuu, uusia työpaikkoja mahtuu, kunhan meillä on niitä ratkaisuja tarjota, ja nämä kansainväliset rahoitusinstrumentit käytetään järkevällä tavalla hyödyksi. Mutta kansainvälinen ilmastopolitiikka antaa tälle hyvän selkänojan, ja tähän mahdollisuuteen meidän kannattaa tarttua. Edustaja Niinistö. Arvoisa puhemies, kyse on viime kädessä valinnoista.
Siis meidän suomalaisten huipputalousasiantuntijoiden mielestä nyt laitetaan yhteensä satoja miljoonia euroa, jopa yli 600 miljoonaa euroa vuosittain sellaiseen tukeen, joka tutkimusten mukaan ei ylläpidä kilpailukykyä, ei luo työpaikkoja, mutta pikemminkin kestää teollisuuden uusien työpaikkojen luomisen, koska ne teollisuusalat, jotka panostaa uuden ympäristöteknologian käyttöönottoon, eivät saa kotimarkkinoita. Ja nyt on kysymys hyvin tehottomasta yritystuesta, ja minun mielestäni ja vihreiden mielestä ei pitäisi luoda sellaisia pysyviä yritystukia, jotka ylläpitää vanhaa elinkeinorakennetta, vaan me pitäisi helpottaa meidän teollisuutta, palvelutaloutta ja yrityselämää uusiutumaan markkinatalouden ehdoin. Ja silloin tarvitaan kannustusjärjestelmiä niin, että me saadaan edelläkävijämarkkinat Suomeen, uusia aloja kehittymään, ja sillä tuetaan myös niitä vanhoja aloja, että ne osaa myös tehdä niitä uusia tuotteita. Ja näin ollen, niin myös telakkateollisuudessahan se innovaatiotuki tuli siihen LNG-teknologiaan, eli uuteen. Telakkateollisuus pelastui uudistumalla, ei sillä, että pidettiin vanhasta kiinni. Kysyn siis hallitukselta vielä, eikö voisi uskoa reiluun markkinatalouteen, jolloin myös ansiotuloverotusta voitaisiin arvoiset edustajat, ja saada kilpailua. Pyydän, että pysytään aikarajoissa, jotka on sovittu. 1 minuutti. Ministeri Orpo. Arvoisa puhemies, meillä on tällä hetkellä tilanne, jossa esimerkiksi metsäteollisuuteen ensimmäisen kerran kymmeniin vuosiin tehdään miljardi-investointia. Suunnitteilla lähdössä liikkeelle uusia. Ne perustuu pitkälle vielä uusiutuvan energian käyttöön, uusia innovatiivisia ratkaisuja. Mutta me tiedetään myöskin se, että se kilpailukyky koko alalla, myös terästeollisuudessa, metalliteollisuudessa, telakkateollisuudessa edelleenkin, se on aika hiuskarvan varassa, miten se toimii. Siksi, kun on myöskin niitä puheenvuoroja, joita minä uskon, ja haluan kuunnella, jotka varoittaa siitä, että lisäkustannusten luominen tällä hetkellä meidän teollisuudelle, jossa on meille tärkeitä työpaikkoja ja tällä hetkellä kasvua, niin me aiheuttaisimme sinne uutta kustannusta, heikentäisiin kilpailukykyä, voisimme aiheuttaa merkittävää vahinkoa meidän työllisyydemme edelleen, joka on huonossa kantimissa. Siksi tätä ratkaisua ei mielestäni nyt tässä tilanteessa pidä tehdä, mutta siinä olette ihan oikeassa. Meidän pitää jatkossa suosia koko ajan ratkaisujankin tilanne mahdollistaa, jotka ovat ympäristöystävällisiä, jotka ajaa uuden teknologian kehittämiseen. Mutta meidän täytyy edetä tässä kuitenkin niin, että me huolehdimme suomalaisesta työllisyydestä. Lisäkysymys, edustaja Ihalainen. Arvoisa puhemies, tänään tuli tietoa, että PKT-kasvu on tänä vuonna 1,1% ja ensi vuonna 0,9%. Huolta kannattaa kantaa. Ja tässä taustallahan täytyy olla kysymys siitä, että meidän vienti on liian heikossa kantimissa, investoinnit on liian vähäisiä. Ja tähän ajatteluun liittyen on erittäin tärkeää, että päästökauppakompensaatio energiateollisuudelle pystytään näissä olosuhteissa turvaamaan, koska se on niin herkässä vaiheessa. Meillä on mitään edellytyksiä lähteä nyt muuttamaan. Ja toinen asia, joka liittyy siihen, että Finnveran takaus valtuuksia nostettiin, joka on sekin erittäin tärkeä asia, viesti siitä, että vienti lähtisi vetämään. Mutta kyllä me varmaan tämän yritystukien tämmöinen kokonaisuudistus pitäisi tehdä. Perata nämä yritystuet, katsoa sitä kokonaisuutta ja ehkä pyrkiä siihen, että enempi tuetaan tämmöistä innovatiivisuutta, yrityksen liikkeelle lähtöä, sen tyyppisiä asioita tulevaisuudessa. Miten suhtaudutte tällaisen kokonaisperkaamisen ja uudistuksen tarpeeseen? Ja pääministeri. Arvoisa puhemies, me tarvitaan varmasti tämmöinen kokonaistarkastelu. Tästä on paljon puhuttu, mutta meidän täytyy tätä siirtymää tehdä hyvin huolella ja harkiten sillä tavalla, että me pystymme antamaan aikaa uusiutumiselle. Meidän teollisuus, esimerkiksi metsäteollisuus, on uusiutunut huiman nopeasti innovaatioiden kautta kohti biotuotetehtaita. Näitä on muistaakseni 30 anomusta on tuolla TEMissä sisällä nyt erilaisista biotuotehankkeista. Meillä on myöskin iloisia uutisia tuolta investoinnin puolelta. Me investointivientitakausrahaa määrää ollaan nostettu merkittävästi. Se on positiivinen asia, että kysyntä on siellä lisääntynyt. Myöskin PK-yritysten barometri oli noussut tuplaksi edellisestä barometrista, joka sekin lupaa hyvää. Meillä on tämmöisiä varovaisia, positiivisia merkkejä, ja näitä meidän pitää nyt pystyä vahvistamaan, että tälle kasvun uralle pääsisimme. 2% kasvu alkaa näkyä sitten jo työllisyydessä. Niissä luvuissa ei vielä ollut. Tämä asia loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Henriksson. Talman, arvoisa puhemies. Ensiksi lainaus yhden kansanedustajan puheesta.
Yli vaalikausien kestävien uudistusten valmistelu on tehtävä parlamentaarisesti. En ymmärrä, miksi tämä hallitus luopui tästä suomalaisen parlamentarismin yhdestä vahvuudesta. Tällä vaalikaudella puolustusvoima, vaalipiiri, kuntarakenne ja sosiaali- ja terveydenhuollon uudistukset olisivat ilman muuta vaatineet parlamentaarisen valmistelun. Lainaus loppuu. Lainauksen sotea koskeva osuus olisi voinut olla opposition yhteisestä vaatimuksesta, että sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus tulisi palauttaa parlamentaariseen valmisteluun. Lainaus on kuitenkin keskustan puheenjohtajan pääministeri Juha Sipilän marraskuussa 2013 pitämästä puheesta. Nyt kun keskusta on hallituksessa, on ääni kellossa muuttunut. Arvoisa pääministeri, oletteko unohtaneet aikaisemmat lausuntonne parlamentaarisesta valmistelusta ja sen tärkeydestä? Vai miksi olette tyrmänneet opposition vaatimuksen? Onko tämä nyt niin sanottu eri asia? Pääministeri. Herra puhemies, se on totta, että viime vaalikaudella parlamentaarinen valmistelu ei ollut kovin suosittua. Tällä vaalikaudella olemme perustaneet parlamentaarisen seurantaryhmän viemään sotea eteenpäin siitä, mihin me jäimme viime vaalikaudella. Ja nyt ihan uutena asiana omistajaohjauksen tueksi on perustettu myöskin tämmöinen parlamentaarinen neuvottelukunta. Siellä ei ole mitään tällaista elintä aikaisemmin ollut, että me pystymme tätä omistajaohjaukseen liittyvää, valtion omistukseen liittyvää asiaa seuraamaan yhdessä pitkäjänteisesti ja tekemään siellä olevia pitkäjänteisiä linjauksia yhdessä. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousevan ylös ja painevan V-painiketta. Myönnän muutaman lisäkysymyksen. Ensimmäisenä edustaja Henriksson. Arvoisa puhemies ja arvoisa pääministeri, niin kuin hyvin tiedätte, niin parlamentaarinen seurantaryhmä on ihan eri asia kuin parlamentaarinen ryhmä. Ja nyt peräänkuulutaan sitä parlamentaarista yhteistä seurantaa ja myös sitä, että saadaan olla mukana itse valmistelussa. Sote-uudistus on keskustan johdolla myös muuttunut maakuntauudistukseksi, ja tämä on uusi elementti, ja tämä on äärettömän iso uudistus. Se on ehkä kautta aikojen suurin yksittäinen hallinnollinen uudistus, mitä tässä hyvässä maassa tehdään. Arvoisa pääministeri, eikö nyt olisi korkea aika luottaa siihen, että kaikki eduskuntaryhmät olisi hyvä ottaa tähän mukaan, jotta saadaan hyvä tulos. Värderade herr talman, eftersom statsministern tidigare har varit av den åsikten att beredningen av vårdreformen borde vara parlamentarisk så länge han själv var oppositionsledare, så skulle det nu vara dags att följa de linjer som man själv har stakat upp. Vi kräver att vi får en parlamentarisk beredning av både vård- och landskapsreformen. Ministeri Vehviläinen. Puhemies, haluan tästä parlamentaarista työryhmistä sanoa ensinnäkin niin, että jos me muistellaan sitä viime vaalikautta, niin ei viime vaalikauden alussa Kataisen hallitus ollut innokas laittamaan niitä parlamentaarisia työryhmiä. Se innokkuus tuli vasta sen jälkeen, kun hallituksella oli vaikeuksia viedä niitä asioita eteenpäin. Mä olin itse viime vaalikaudella sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja tein kaikkeni, että siellä olisi saatu sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistaminen tehtyä, mutta niin kuin tiedämme, niin se ei onnistunut. Mutta sitten tämän hallituksen näistä parlamentaarisista töistä liittyen tähän reformitoimintaan, niin itse tässä nopeasti arvioin, että sen sote-parlamentaarisen työryhmän lisäksi meillä on maakuntauudistuksen parlamentaarinen työryhmä, tulevaisuuden kunta on parlamentaarisessa työryhmässä, millainen on tulevaisuuden kunta, ja myös sitten kokeilutoiminnan osalta on parlamentaarinen neuvottelukunta. Että kyllä tätä vuorovaikutusta myös tässä on. Aina pitää hakea myös lisää, mutta sitten mä kyllä sanon, että jos meillä on 800 sivuja hallituksen esityksiä lausuntokierroksella, niin vaikea ajatella, että me nyt aloitettaisiin alusta parlamentaarisella työllä. Ja nyt lisäkysymys edustaja Rinne. Puhemies, tässä sote-uudistuksessa on monen suulla todettuna historiallisesta uudistuksesta kysymys. On kysymys erittäin merkittävästä yhteiskunnallisesta muutoksesta, jossa on tärkeää, että tämmöinen yhteisymmärrys säilyy vaalikausien ylitte. Tässä on nyt vedottu siihen, että viime kaudella hallitus ei parlamentaarista ei halunnut harrastaa. Miksi te nyt toistatte tämän saman virheen? Minusta olisi tärkeää nyt tässä tilanteessa löytää yhteisymmärrys, joka vie ylitse vaalikausien sillä tavalla, että voidaan kansalaisten palvelut turvata ja saada turvaverkot kuntoon. Nämä
tämän parlamentaarisen työryhmän, seurantaryhmän edellinen kokous on ollut ennen juhannusta tähän sote-uudistukseen liittyen. Sen jälkeen tämä työryhmä ei ole kokoontunut. Sillä ei ole minkäännäköistä vaikutusvaltaa ollut näihin isoihin linjauksiin pakkoyhtiöittämisestä ja varojen siirtämisestä yksityisille yrityksille. Mä toivon todellakin, että hallitus tarttuu tähän opposition esitykseen nyt, joka sosiaalidemokraattien aloitteessa tehtiin. Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin totean, kun olen nähnyt ja tutustunut tarkkaan tähän oppositioedustajien yhteiseen näkemykseen tästä sote-parlamentaarisen valmistelusta eiliseltä päivältä. Ja te siinä esitätte todellakin tämän, että valtioneuvosto kutsuisi välittömästi parlamentaarisen työryhmän varmistamaan, että tämä valmistelu etenee. Niin kyllä minusta, jos meillä todellakin on lausuntokierros ollut jo monta viikkoa menossa, niin on vaikea nähdä, että me samaan aikaan aloitettaisiin alusta parlamentaarisella työryhmällä. Sitten täällä keskustelussa vilahtaa se, että kun nyt on aloitettu tämä maakuntauudistuskin, niin se ei ole varmaankaan tullut eduskunnalle kyllä yllätyksenä. Että sehän on hallitusohjelmassa selkeä kirjaus, että hallitus käynnistää myös valtion aluehallinnon kokoamisen ja maakunnallisten tehtävien kokoamisen ja laittaa ne tänne itsehallinnolliselle alueelle. Ja jos me tehdään itsehallinnollisuutta myös soteen osalta, niin totta kai nämä on yhdistetty yhteen. Edustaja Sarkkinen. Puhemies, seurantaryhmä todellakin on eri asia kuin työryhmä. Seurantaryhmässä lähinnä saadaan tietoa, mutta siellä ei päästä osallistumaan yhteiseen päätöksentekoon. Sote-uudistus on erittäin merkittävä koko Suomen tulevaisuuden kannalta. Se on tärkeä perusterveydenhuollon saatavuuden parantamiseksi, saumattomien palveluketjujen turvaamiseksi ja kustannusnousun hillitsemiseksi. Sitä voisi merkitykseltään verrata peruskoulu-uudistukseen. Viime vaalikaudella parlamentaarisessa valmistelussa kaikki sitoutuivat siihen, että julkinen palvelutuotanto on pääasia ja sitä täydennetään yksityisellä palvelutuotannolla. Nyt nykyhallituksen käsissä uudistuksesta on tullut yksityistämis- ja yhtiöittämisprojekti ja alkuperäiset tavoitteet näytetään unohtaneen. Eikö olisi järkevä tehdä nyt sellainen uudistus, joka kestää aikaa ja johon kaikki puolueet voivat sitoutua myös tulevaisuudessa? Ja eikö sellainen yhteinen linja ja yhteinen uudistus saataisi parhaiten parlamentaarisella valmistelulla? Ministeri Vehviläinen. Joudun kyllä nyt toistamaan itseäni, että jos meillä on näin pitkälle tämä valmistelu tässä kohtaa tehty, niin vaikea ajatella, että me aloittaisimme alusta. Mutta sen jaan aivan täysin edustaja Sarkkisen kanssa tämän ajatuksen näistä kaikista tavoista. Ei tavoitteet ole hävinnyt. Sote-uudistuksen tärkein tavoite on, että me pystytään turvaamaan ihmisille yhdenvertaiset palvelut, kasaamaan ja vähentämään tätä alueellista eriarvoisuutta ja myös turvaamaan rahoitus ja laittamaan sen takia leveämmille hartioille tämä soten järjestämisvastuu, ja ne leveämmät hartiat ovat tässä tapauksessa maakunta. Edustaja Rinne, ehdottomasti viimeinen puheenvuoro tähän keskusteluun. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Teiltä puuttuu, arvoisa hallitus, pykälät valinnanvapaudesta. Teiltä puuttuu kiinteistöomaisuusmassan siirtoon liittyvät periaatteet. Teiltä puuttuu tämän kustannus kehityksen hallinta tulevaisuuteen tästä mallistanne. Teillä on julma leikkauslista tähän pakettiin liitteenä. Kysyn vaan, että millä tavalla tähän voisi päästä mukaan tähän valmisteluun, että saataisiin nämä asiat kuntoon sillä tavalla, että myöskin kunnat voitaisiin kiinnittää tähän palvelutuotantoon mukaan. Arvoisa hallitus, pyydän, että mahdollistatte tämän parlamentaarisen valmistelun tältä osin jatkon. Ja ministeri Vehviläinen. Totean sen, että ensinnäkin tämän 3 miljardin euron säästötavoitteen osalta, niin siitä todellakaan emme ole luopuneet, vaan siellä maakuntien rahoituslaissa on myös mekanismi, jolla turvataan se, että se 3 miljardin euron kustannuskehityksen kova nousu saadaan hillittyä. Valinnanvapauden osalta on tunnettua se, että niitä linjauksia tehdään lähiviikkoina, mutta se, että mitä on julkistettu siellä kesäkuun lopussa jo muutaman sivun verran, niin sieltä kyllä näkee sitä linjaa. Ja
marraskuussa pystymme esittämään sen hallituksen esityksen valinnanvapauden osalta. Mitä tulee kiinteistöihin, tarkoititte ilmeisesti niitä mahdollisesti tyhjilleen jääviä kiinteistöjä. Niiden osalta olemme tehneet koko kesän selvitystyötä ja pystymme antamaan jo nyt tässä lähiviikkona siitä lisää tietoa kunnille ja kaikille lausunnonantajille. Se on kyllä tärkeä kysymys. Siitä tulemme pitämään huolen, että tästä tulee lisää tietoa. Tämä kysymys tällä kertaa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Ala-Nissilä. Arvoisa herra puhemies, kuten täällä jo todettiin, niin Suomen talouden ja työllisyyden kannalta on kolme tärkeää asiaa: vienti, vienti ja vienti. Tässä suhteessa kuuluu myönteisiäkin uutisia, kuten pääministeri viittasi, PK-yritysten barometrit väreilevät ylöspäin, mutta ennen kaikkea laivanrakennusteollisuus, varsinkin Länsi-Suomessa, Turussa ja Raumalla, niin sieltä kuuluu myönteisiä uutisia. Nyt todellakin kauppa käy ja varasto vaihtuu. Lasketaan kaiken kaikkiaan, että seuraavan 10 vuoden aikana tämä suomalaisen telakkateollisuuden tuotanto voisi nousta jopa 70 miljardiin euroon. Tämä tuo myönteisen ongelman siinä mielessä, että tämä vaatii myöskin vientiluoton rahoitusta, jota meidän kilpailijamaatkin tekee, ja tiedustelenkin hallitukselta, miten te nyt olette, kun tiedät jotenkin on varauduttu tähän meriteollisuuden tärkeään nousu, joka heijastuu koko maahan myönteisellä tavalla. Pääministeri. Arvoisa puhemies, nämä on todellakin myönteisiä uutisia, mitä tuolta Turun suunnalta on kuulunut, ja tässä on tullut myönteistä kysyntää myöskin vientitakuita kohtaan, ja hallitus teki tällä viikolla päätöksen siitä, että vientitakuiden enimmäismäärää merkittävästi nostetaan. Myöskin Finveralta kuulimme, että tuotteiden kysyntä, myöskin näiden uusien tuotteiden kysyntä, koskien välirahoitustuotteita, niiden kysyntä on alkanut kasvamaan. Meillä on, niin kuin tuossa mainitsin jo aikaisemmin, PK-yritysten barometri nousussa. Ja vielä tähän Turun keisiin, niin ehkä tämä paljon parjattu rikkidirektiivikin meillä kääntyy sitten eduksi, koska käsittääkseni nämä laivat on varustettu LNG-moottoreilla. Ja tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Essayah. Puhemies, väestörakenteen pitkäaikainen vinouma on luonut maahamme niin huoltosuhde kuin myöskin kestävyysvajeen, eli suomeksi sanottuna meille syntyy liian vähän lapsia. Valtiovarainministeriö on arvioinut, että 0,5 kasvu hedelmällisyysluvussa, niin se vähentäisi meidän kestävyysvajetta 2 miljardilla eurolla. Yksi keskeinen haaste on perheen ja opiskelun yhteen sovittaminen. Koulutetun pääkaupunkiseudulla asuva nainen, niin hän saa yleensä ensimmäisen lapsen vasta 34-vuotiaana, 10 vuotta sen jälkeen, kun paras hedelmällisyysikä on ohi. Olisinkin kysynyt opetusministeriltä, mitä hallitus aikoo tehdä sen helpottamiseksi, että opiskelu ja toisaalta perhe-elämä voitaisiin paremmin yhdistää? Onko hallitukselta tulossa taloudellista tukea opiskeleville perheille? Ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, meidän perheministeri ei taida olla tänään vastaamassa. Tämä on nimittäin aika lailla suurempi kysymys kuin pelkästään opiskeluihin liittyvä kysymys, tämä Suomen vähäinen tai vähentynyt lisääntyminen. Mutta asia on vakava ja erityinen asia tietysti liittyy siihen, että voi kumpa Suomessa ne perheiden erilaiset lapsilukutoiveet täyttyisi. Ja mitä tulee tähän opiskelujen yhdistämiseen, niin se on kyllä ihan aidosti ongelma, että millä tavalla voitaisiin tukea entistä enemmän opiskelujen ja perhe-elämän yhteensovittamista ja millä tavalla voidaan lähettää sellainen positiivinen signaali, että myöskin silloin kun opiskellaan, niin silloin on ihan mahdollista ja jopa toivottavaa, että niitä perheitä perustetaan ja myös muu elämän osa-alueet menee eteenpäin omien toiveiden mukaisesti. Tällä hetkellä meillä on käynnissä tuolla monilaisia koulutukseen liittyviä uudistuksia, joilla voidaan tähdätä siihen, että syntyisi joustavampia opintopolkuja, joissa voitaisiin ottaa paremmin opiskelijoiden omat odotukset huomioon, ja myöskin opiskelijat on siirtymässä yleisen asumistuen piiriin. Ja kiitoksia. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.
Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Käsittelyn pohjana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintö numero 14 näiltä valtiopäiviltä. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Yleiskeskustelu. Edustaja Juvonen. Valiokunnan puheenjohtaja. Okei. Ei ollut listassa nimeä. Niin, valiokunnan puheenjohtaja kato menee. Arvoisat edustajat, pyydän kiinnittää huomiota siihen, että asioiden käsittely jatkuu ja edustaja on puhujapöntössä. Arvoisa puhemies, sosiaali- ja terveysvaliokunta käsitteli hallituksen esitys numero 125, joka koskee tupakkalakia. Tässä esityksessä on kysymys elokuun 15. päivänä voimaan tulleen tupakkalain siirtymäsäännökseen jääneen teknisen puutteen korjaamisesta. Säännöksen tarkoituksena oli, että kuluttajat voivat tilata ulkomailta sähkösavukkeita ja nikotiininesteitä, kunnes tuotteita tulee Suomessa myyntiin uuden lain mukaisesti. Siirtymäsäännöksen mukaan etämyynnin kielto tulee voimaan ensi vuoden alusta. Siirtymäaika on kuitenkin tarpeen myös yksityishenkilöiden suorittamalle näiden tuotteiden hankkimiselle tai vastaanottamiselle, jotta Tullin ei tarvitse takavarikoida laillisesti myytyjä tuotteita. Tullin on lakiehdotuksen mukaan viran puolesta palautettava mahdollisesti takavarikoidut tai haltuun otetut tuotteet. Valiokunta puoltaa mietinnössään siirtymäsäännöksen täydentämistä esityksen mukaisesti. Hallituksen esityksen antamisen jälkeen on ilmennyt, että ennakkoilmoituksia näiden tuotteiden myynnistä Suomessa on tehty siten, etteivät ensimmäiset tuotteet ole myynnissä vielä ensi vuoden alkaessa. Näin ollen valiokunta ehdottaa mietinnössään, että tältä osin siirtymäaikaa pidennetään ensi vuoden heinäkuun alkuun, jotta ei syntyisi tuotteiden käyttäjien kannalta ongelmallista tilannetta, jossa tuotteita ei myytäisi Suomessa eikä niitä voisi myöskään laillisesti tilata ulkomailta. Valiokunnan mietintö on yksimielinen ja puoltaa lain hyväksymistä. Edustaja Juvonen. Puhemies, aivan kuten valiokunnan puheenjohtaja esitteli tämän asian, niin tupakkatuotteiden, sähkösavukkeiden ja nikotiininesteiden tilaaminen ulkomailta kielletään vuoden 2017 alusta, ja tämä liittyy uuteen tupakkalakiin, joka astui voimaan elokuun puolivälissä. Ja jatkossa sähkötupakoiden nikotiinipatruunoita myydään kotimaisissa kaupoissa. Sosiaali- ja terveysministeriön tarkoitus oli toki kirjata lakiin tämä siirtymäaika, jolloin tuotteiden tilaaminen olisi vielä laillista, mutta tämä siirtymäsäädös jäi kuitenkin kirjaamatta lakiin kokonaan. Ja tämä nyt esitetty esitys on tekninen muutos ja korjaus siihen, että tuotteita on mahdollista tilata ensi vuoden 2017 heinäkuun alkuun saakka, ja tuotteet ovat siis mahdollisesti markkinoilla. Ja täällä halutaan myös korjata se näiden käyttäjien, joita kuitenkin on kannalta tämä ongelmallinen tilanne, jonka he ovat kokeneet, ja myös se, että Tulli pystyy luovuttamaan näille takaisin nämä takavarikoidut tuotteet. Että tässä on tapahtunut kömmähdys, ja tarkoitus ei kuitenkaan ole ollut vaikeuttaa kenenkään tuotteiden saamista, ja nyt se asia korjataan. Ja tästä on myös paljon tullut yhteydenottoja. Tämä on puhututtanut tuolla kesällä liikkuessa. Ihmiset ovat kyselleet, että onko tällainen asia tiedostettu. Ja toki on, ja aina kun virhe tapahtuu, niin se korjataan. Ja siinä mielessä se on nyt tehty. Edustaja Zyskowicz. Herra puhemies, tässä todella korjataan tekninen kömmähdys, eikä siinä suhteessa minulla ole mitään huomautettavaa. Mutta haluan tässä yhteydessä kiinnittää huomiota tupakkalain jatkovalmisteluun. Sosiaali- ja terveysministeriön edustaja jossakin mediassa kertoi, että nyt kun tämä iso uudistus on saatu tehtyä, niin nyt ei ole mitään jatkoa odotettavissa. Minun mielestäni on erittäin tärkeää, että me jatkamme tupakkalain uudistamista, ja seuraavaksi on nostettava esille nämä brändittömät tai merkittömät tupakka-askit, jotka on edistyksellisimmissä maissa jo otettu käyttöön. Uskon, että tällä
uudistuksella olisi merkitystä tupakoinnin vähentämispyrkimyksessä ennen kaikkea nuorten keskuudessa. Toinen asia, joka liittyy tähän nyt esillä olevaan tupakkalakiin, siltä osin kun se tulee voimaan ensi vuoden alusta, on tämä parveketupakoinnin kielto. Olen nähnyt mediassa, mutta valitettavasti myös erilaisten niin sanottujen asiantuntijatahojen esittäminä, mitä kummallisimpia tulkintoja tästä parveketupakoinnin kielosta. Lakihan säätää täysin yksiselitteisesti, että kun taloyhtiö hakee, niin kunnan on määrättävä, siis on määrättävä, mikäli savu voi kulkeutua ja niin edelleen. Siinä ei lue, että voi määrätä. Siinä laissa ei ole mitenkään kyse siitä, että kuinka usein naapurissa on jotain bileitä, missä käydään parvekkeella tupakalla tai onko tupakoiva naapuri muuttanut pois talosta vai ei. Tupakointikielto voidaan määrätä, jos taloyhtiö hakee, tulee määrätä, jos taloyhtiö hakee sellaisenkin taloyhtiö, missä ei ole asukkaana tällä hetkellä ainuttakaan tupakoitsijaa. Toivon, että sosiaali- ja terveysministeriö tarvittaessa antaa selventäviä ohjeita eri tahoille, jotta tällaiset väärinkäsitykset pystytään torjumaan. Edustaja Heinonen. Herra puhemies, on tietysti harmi, että tämän tyyppisiä virheitä pääsee syntymään ja ne pääsevät läpi. Hyvä, että tämä nyt ehditään todennäköisesti korjata niin, että ennen kuin se tavallaan tulee turhaksi tuon vuodenvaihteen myötä. Pidän itse hyvänä sitä, että tämä parveketupakointikielto tulee voimaan ja sen eduskunta on jo hyväksynyt. Nyt olen vain seurannut vähän mielenkiinnolla sitä, että kuinka isoja kokonaisuuksia loppupelissä sitten tullaan tämän lainsäädännön myötä kieltämään kerralla. Ja on tarpeen seurata sitä, että miten nämä päätöksenteot tapahtuvat. Sehän on mielestäni kyllä kovin byrokraattinen ja hankala malli, että toivon, että voitaisiin tulevaisuudessa mennä siihen suuntaan, että taloyhtiö voisi itse päättää samalla tavalla kuin päättää monesta muustakin asiasta, niin voisi päättää sen, että tupakoidaanko näissä taloissa parvekkeella. Myös tämä tupakointi autossa, kun siellä matkassa on lapsi, niin on erittäin myönteistä, että se nyt vuoden vaihteessa saadaan voimaan. Siinäkin toki valvonta on hivenen erikoinen, kun sitä sysätään esimerkiksi opettajille ja muille. Mutta olen edustaja Zyskowiczin kanssa samaa mieltä siitä, että toimenpiteitä tupakoinnin vähentämiseksi Suomessa kannattaa jatkaa. En ole aivan varma, että johtavatko nämä siihen, sillä useat tietysti käyttävät sähkötupakkaa yhtenä tienä eroon perinteisestä tupakasta. Edustaja Elo. Puhemies, kuten edustaja Juvonen tässä toi esille, niin tässä lakiesityksessä on kyse teknisestä korjauksesta ja hyvä niin, mutta tässä yhteydessä tietysti on syytä käyttää puheenvuoro, niin kuin edustajat Heinonen ja Zyskowiczkin käyttivät yleisesti tupakoinnista, tupakkalainsäädännöstä, niin kyllä minua henkilökohtaisesti ihmetyttää hieman se tietynlainen kiihko suorastaan, jolla tupakoitsijoita ollaan laittamassa ahtaalle. En ole itse aktiivitupakoija, mutta tosin niin kuin moni suomalainen varmasti passiivitupakoija. Ja ajatellaan esimerkiksi tällaista ajatusta savuttomasta Suomesta, niin kyllä se tällä haavaa minusta tuntuu aika epärealistiselta ajatukselta. Toki jos ihmisten tottumukset muuttuvat, he itse tekevät sen ratkaisun, niin hyvä niin. Mutta niin kuin edustaja Heinonen tässä toi esillä, niin esimerkiksi tämä sähkötupakka on ollut monelle ihmiselle tie tavallisesta tupakasta poistumiseen. Ja tätä tietä niin on hankalaa, että sillä näin nähdäkseni tehdään, mitä nyt on päätetty. Ja sitten tämä ajatus siitä, että kun lapsia kyydissä siitä tupakoista tehdään laitonta, niin se on totta kai ajatuksena täysin kannatettava ja hyvä. Mutta kyllähän nyt normaali järkevä ajatteleva ihminen tekisi joka tapauksessa niin, jos tupakoi, että ei tupakoi silloin, kun on lapsia kyydissä, niin minulla on kyllä herää se kysymys, että miten tällaista lainsäädäntöä valvotaan ja millä tavalla se sinänsä muuttaa sitä tilannetta tosiaan maalaisjärjellä, joka tapauksessa näin tulisi toimia ilman lainsäädäntöä. Tässä yhteydessä herää myös kritiikki siihen, että uskotaan aina niin vahvasti lainsäädännön voimaan. Itse haluaisin uskoa ensin sen maalaisjärjen voimaan ja sitten, jos se jostain syystä ei toimi, niin jos mahdollista, niin katsotaan lainsäädäntöä. Tässä tunnutaan menevän enemmänkin lainsäädäntö edellä ja maalaisjärki jätetään toiseksi. Edustaja Sarkomaa. Tupakkalainsäädännön valmistelussa on hyvä mennä kaupunkilaisjärki edellä. Ja todellakin tässä lakiesityksessä toteutetaan se tarkoitus, joka tupakkalakiesityksessä oli, että todellakin
kunnes näitä tuotteita, eli sähkösavukkeita ja nikotiininesteitä tulee myyntiin Suomessa, niin oli tarkoitus, että kuluttajat voivat näitä tilata, ja se tässä nyt todetaan. Ja kyllä täytyy vahvana viestinä hallitukselle ja sosiaali- ja terveysministerille laittaa se, että maailmalla tehdään koko ajan toimenpiteitä savuttoman valtion aikaansaamiseksi. Suomi on ollut edelläkävijä, mutta me emme välttämättä ole, jos me jäämme tämän tupakkalain kanssa makaamaan, vaan toimia tarvitaan täällä, plain package, se voidaan toteuttaa, mutta myöskin eri alueilla tupakoinnin kielto, esimerkiksi leikkikentät, missä lapset ovat päivittäin, niin olisi järkevää, että siellä tupakointi kiellettäisiin. Eli paljon meillä on vielä tehtävää, jos katsotaan, mitä kansainvälisesti tehdään. Ja kyllä vahva viesti varmasti sosiaali- ja terveysvaliokunnasta voidaan lähettää sosiaali- ja terveysministerille, että tupakkalainsäädännön uudistusta tulee todellakin jatkaa. Ja täytyy sanoa, että jos me katsotaan ennenaikaisia kuolemia, niin kyllä tupakka on kaikessa ykkönen. Että Suomessa kuolee vuosittain 5000 ihmistä tupakointiin. Eli kyllä tämä on kansanterveydellisesti kaikkein kustannustehokkainta uudistaa tupakkalakia systemaattisesti. Eli toivon, että ministeri tuo vielä uutta lainsäädäntöä tällä eduskuntakaudella. Edustaja Haatainen. Puhemies, Savuton Suomi 2030 on todellakin tavoite, ja toisin kuin edustaja Elo, niin mä uskon, että tämä utopia on mahdollista saavuttaa ja toteuttaa. Kuka olisi uskonut aikanaan, että ravintolatupakointi oikeasti joka ikisessä pubissa saadaan kitkettyä pois, mutta näin vain kävi, ja liikkeelle hän lähti sellaiset maat kuin Irlanti, Kalifornia, Yhdysvalloissa, monet osavaltiot, ja olin itse silloin sosiaali- ja terveysministeri, kun tätä lainsäädäntöä tehtiin myös Suomessa, ja vastustus oli kova. Väitettiin, että ravintola-ala kaatuu kerta kaikkiaan, jos tupakointi siellä lopetetaan. Kuinka on käynyt? Ravintola-ala on hyötynyt siitä, että savuttomassa ilmassa voi ihmiset viihtyä ja syödä, ja sinne voi lapsiperheetkin tulla lastensa kanssa. Eli tällä puheenvuorolla haluan myös tukea tätä, mitä edustajat Zyskowicz ja Sarkomaa täällä totesivat, että tämän hallituksen esitys vie asiaa eteenpäin, mutta ei tämä tähän saa jäädä. Se, että meillä on savuton ympäristö, niin siihen pitää kaikin keinoin rohkaista ja kannustaa myös luopumaan tupakoinnista ja luomaan sellaisia ympäristöjä myös ulkoilmassa, aivan kuten Sarkomaa sanoi, leikkipuistot, uimarannat, sellaiset paikat, joissa lapset, nuoret, perheet elävät ja me kaikki, jossa savu häiritsee ja luo pahoinvointia. Eli tavoitteena pitää olla savuton Suomi, ja se on kaikille eduksi. Se ei tarkoita sitä, että ketään ihmisiä pannaan ahtaalle. Ei se sitä tarkoita, vaan tarkoittaa sitä, että ihmisillä on oikeus savuttomaan ympäristöön. Edustaja Rossi. Puhemies, ihmisten oikeuksien rajoittaminen on aina kysymys, jota pitää harkita tarkkaan. Toisaalta taas myös ihmisten terveys on oltava keskiössä silloin, kun mietitään, millainen yhteiskunta meillä on ja millaisiin tavoitteisiin me pyrimme. Jos tänä päivänä tupakka tuotaisiin markkinoille, niin sitä ei hyväksyttäisi millään foorumilla, koska se pitää sisällään kuitenkin niin paljon ihmisen elimistölle ja terveydelle vaarallisia haitta-aineita, että sitä ei kerta kaikkiaan voisi hyväksyä markkinoille. Meillä on hyvin paljon erilaisia kokeiluja, erilaisia testejä, erilaista kontrollia markkinoille tulevien tuotteiden kohdalla, ja pienemmistäkin asioista tulee hylkäävä päätös. Me olemme kuitenkin tilanteessa, jossa tupakka on hyväksytty maailmanlaajuisesti, mutta se, että meillä on tavoitteena savuton Suomi, savuttomat sairaalat, savuttomat työpaikat ja niin edelleen, niin sehän on mitä mainioin tavoite. Millä lailla siihen päästään, niin kyllä se tapahtuu askel kerrallaan. Minäkin viittaan, kun täällä todettiin muun muassa tupakkalain ensimmäiset vaiheet Suomessa silloin, kun esimerkiksi Irlanti oli yhtenä esimerkkinä. Itsekin kävin ihan Irlannissa omalla kustannuksella lomamatkalla, ja oli suorastaan mielenkiintoista nähdä, että miten irlantilaiset suhtautuvat omissa bubeissaan tilanteeseen. Luulin, että siellä on kauhea vastustus. Päinvastoin.
pubien rakennekin oli hieman muuttunut. Sinne tuli naisia, sinne tuli miehiä, niitä, jotka eivät halunneet olla tupakan savussa, puhumattakaan sitten henkilökunta ja muu. Eli me on siirrytty Suomessa monta askelta eteenpäin. Ja sen takia nämäkin hallituksen esitykset, kaikki ne korjausliikkeineenkin, ovat sitä johdonmukaista työtä, mitä Suomi tekee ja mitä Euroopassa ja maailmalla tehdään laajemmaltikin. Ja kyllä tälle tuelle pitää antaa tuki, vaikka siitä välillä tulee palautettakin. Toiselta tupakkalain hyväksymisen jälkeen moni minutkin aikoinaan ripittänyt totesi, että onpa nyt mukava, kun ei ravintolaillan jälkeen ole pää kipeänä ainakaan savusta ja vaatteet eivät haise sitten tupakalla. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, täällä edustajat Sarkomaa, Haatainen ja Rossi ovat pitäneet erinomaisia puheenvuoroja. Niihin on erittäin helppo ja hyvä yhtyä. Edustaja Elo oli huolissaan siitä kiihkosta, jolla tupakointia vastustetaan. Tämä ilmaisu saattaisi sopia minunkin, jos en olisi muutoin hyvin rauhallinen ihminen, mutta kyllä myönnän, että hyvin johdonmukaisesti yritän toimia tupakointia vastaan. Olen sitä mieltä, että meillä enemmistöllä ihmisistä, jotka kärsimme tupakan savusta, meillä olisi oikeus nykyistä useammassa tilanteessa julkisissa tiloissa välttää tupakointia, tupakan savu ja sen aiheuttama haitta. Tämä tavoite, että Suomi voisi olla savuton vuonna 2030, on hyvä pitää esillä ja mielessä, ja se kannustakoon sosiaali- ja terveysministeriötä valmistelemaan uusia tiukennuksia tupakkalainsäädäntöön. Mitä tulee edustaja Elon siihen näkemykseen, että eihän kukaan normaali ja järkevä ihminen tupakoi autossa, jos siinä on lapsi, ja että sen takia tällaista lainsäädäntöä ei tule säätää, niin voi vain yksinkertaisesti sanoa, että ei kukaan järkevä ja normaali ihminen ryöstä ja raiskaa, ja kuitenkin me tarvitsemme lainsäädäntöä, jossa tätä asiaa käsitellään ja se kielletään ja säädetään vielä sanktiokin siitä niille vähemmän järkeville ihmisille, jotka kuitenkin näihin rikoksiin syyllistyvät. Edustaja Kontula. Arvoisa puhemies, henkilökohtaisesti en ole tupakoinnin ystävä, mutta poliitikkona en voi olla jakamatta Elon huolta siitä, millaista kontrollipolitiikkaa tupakoinnin yhteydessä ajetaan läpi. Pitää huomioida, että meidän yhteiskunta on täynnä erilaisia terveyspaheita, mutta vain jotkut niistä nousevat poliittiseksi ongelmaksi. Tyypillisesti nämä on sellaisia paheita, jotka on erittäin yleisiä työväenluokkaisissa kulttuurissa, kun taas toisaalta sellaiset terveyspaheet, jotka on tyypillisiä kaikille kerrostumille tai erityisesti ylemmälle keskiluokalle, niin ei saa osakseen lainkaan vastaavaa kohtelua. Tupakoinnin lisäksi toinen tämmöinen työväenluokkainen pahe, johon kohdistetaan kontrollia, sanktioita ja stigmatisointia, on lihavuus. Ja kumpikin näistä nousi tähän asemaan vasta siinä vaiheessa, kun niistä tuli työväenluokkaisia paheita, niin kauan kuin eliitin keskuudessa tupakointi ja mässyttely oli tavallista, niin kauan niitä pidettiin täysin hyväksyttävinä toimintoina. Jos me objektiivisesti ajatellaan sekä yksilölle aiheutuvia terveyshaittoja että ympäristölle aiheutuvia erilaisia haittoja, niin vähintään yhtä haitallisia on esimerkiksi alkoholin käyttö ja työuupumus, joiden kustannukset tälle yhteiskunnalle sekä taloudellisesti että inhimillisesti on valtavia, mutta joiden yhteydessä kuitenkin ne keinot, joita ylipäätään kohdistetaan, liittyy enemmän hoivaan, joiden yhteydessä vaaditaan yksilön vapautta ja luottamusta yksilölliseen vastuuseen. Jos ajatellaan, että mikä meidän niin kuin lasten tulevaisuuden kannalta kaikkein vaarallisin pahe on, se on tietysti ylikulutus, jota tietenkin harjoitetaan eniten niissä piireissä, joissa rahaa on eniten, mutta siihen ei kohdistu käytännössä minkäänlaisia kontrollitoimia. Zyskowicz. Herra puhemies, oli virkistävää, että edustaja Kontula toi tämän luokkataistelunäkökohdan tähän keskusteluun, mutta pakko kysyä, että kun naapurissa vieressä joku juo viinaa tai uupuu työssään tai syö lihaa tai kuluttaa liikaa rahaa erilaisiin turhuuksiin,
niin nämä kaikki saattavat olla haitallisia asioita, mutta millä tavoin se esimerkiksi minun astmasta kärsivän ihmisen terveydentilaa vahingoittaa, että tämä vieressä istuva ihminen kaataa konjakkia suuhunsa, niin kuin eliitin piirissä tiettävästi tehdään, tai tekee näitä muita ylikulutusta ja muita edustaja Kontulan mainitsemia asioita. Eli kyllä kai tässä tupakoinnin kieltämisessä on kyse juuri siitä, että niille vieressä oleville esimerkiksi lapsille aiheutetaan haittaa. No vielä vastaatko edustaja Rossi. Puhemies, oli kyllä mielenkiintoista tämä luokkakantaisuusnäkökulma todellakin löytää tähän tupakointiin. Minä luulisin, edustaja Kontula, että jos te olette, kuten puheenvuorosta ilmeisesti kävi ilmi, että olette huolestunut työväestöstä erityisesti, niin kyllä kai silloin teidän pitäisi edistää heidän terveyttään. Keuhkosairaudet, astmaattikot, syöpäsairaudet, jopa tutkimusten mukaan esimerkiksi kun puhutaan synnyttämisestä tai sitä edeltävästä raskauden liikkeelle saattamisesta ja näin edelleen, niin tupakoinnilla on kaikkiin näihin asioihin vaikutusta. Ja tästä löytyy aivan selkeää tieteellistä tietämystä ja tutkimusta. Eli voisin kyllä kuvitella ihan oikeasti, että pitäisi kyllä huolestunut olla työväestön puolesta ja katsoa, että ei kannata polttaa, koska sillä on kaikkiin näihinkin tekijöihin, joihin hieman viittasin, heikentävää vaikutusta. Puheenvuoro edustaja Haatainen. Sen jälkeen edustajat ovat pyytäneet samat edustajat vastauspuheenvuoroja, jotka muutamat teistä olette täällä vielä paikan päällä. Myönnän varsinaisia puheenvuoroja tämän jälkeen. Edustaja Haatainen, vastauspuheenvuoro. Arvoisa puhemies, tähän edustaja Kontulan puheenvuoroon haluaisin nyt vähän tämmöisen niin kuin tasoittavan puheenvuoron käyttää sen suhteen, että ei lietsottaisi tällaista luokkaerokeskustelua tai muuta vastaavaa, koska tosiasiahan on se, että tupakoivia on enemmän alemmissa yhteiskuntaluokissa, joihin kumuloituu myös muita terveysongelmia. Ylipaino ja tällaiset kysymykset ovat myös tietysti terveydelle vaarallisia, mutta kyllähän tässä lähtökohtana on se, että pyritään auttamaan ihmisiä pääsemään irti sellaisista elämäntavoista myös, jotka ovat uhkana heidän terveydelleen ja tulevaisuudelleen. Se ei tarkoita sitä, että ihmisiä syyllistetään tai heidän elintilansa rajoitetaan, mutta tupakassa on ihan selvä tämä kysymys, että se on ympäristöhaitta. Ja sivusavu on kaikista vaarallisinta, me tiedämme sen, ja moni ihminen on myös allerginen tupakan savulle. Se ei ole pelkästään sitä, tietysti jos tupakasua nuhkaisee joskus, niin ei siitä varmaan syöpä heti tule, mutta moni on allerginen sille, ja on väärin, että ihmiset joutuvat sitten altistumaan jatkuvasti savulle, niin siitä syystä on hyvä olla riittävästi ja mahdollisimman paljon näitä savuttomia ympäristöjä. Tämän vuoksi esimerkiksi parveketupakointikysymys on asia, joka tuli saattaa lainsäädännössä kuntoon. Se on paljon aiheuttanut huolta ja murhetta, kun on yritetty ratkoa tässä epäselvässä juridisessa tilanteessa sitä, että miten menetellään. Ja nyt olisi vaan syytä, että ministeriö tekee nämä prosessit selviksi ja selkeiksi, että kun taloyhtiö hakee tätä savuttomuutta, niin se sitten sieltä kunnasta se päätös tulee ja asia sitten sitä myöten on selvä ja etenee. Edustaja Elo, varsinainen puheenvuoro. Herra puhemies, on ihan mukava kerrankin sanoa, että edustaja Kontula piti oikein hyvän puheenvuoron. Yhdyn sen verran tähän ajatukseen, että kyllä työmies ja työnainenkin on kopsunsa ansainnut ja ehkä sen nortinkin, jos niin haluaa, eikä tarvitse THL-edustajan tulla vyötärönympärystä mittaamaan, että kyllä täällä tällä hetkellä laillista on tupakoida ja on laillista vähän mässäilläkin välillä, jos niin haluaa ja sen kopsunkin tosiaan ottaa. Et tämä on se, mitä tässä haen, että tuntuu, että koko ajan enemmän halutaan kontrolloida sitä, mitä ihminen saa tehdä, mitä ei saa tehdä ja tämä tässä häiritsee, koska emme siitä ole eri mieltä, että tupakka on terveelle vaarallista. Totta kai tieteellinen todistusaineisto on siitä täysin kiistatonta, ja esimerkiksi passiivitupakointi voi tosiaan olla jopa vaarallisempaa kuin aktiivitupakointi, mutta se, mistä olen tosiaan eri mieltä, on se, että jos edustaja Zyskowicz joidenkin muiden kannattamana esittää, että pitäisi vielä tiukemmalle linjalle mennä kuin mitä nyt on menty, kun on jo esimerkiksi parvetupakointi tosiaan kielletty ja sähkötupakka, niin en usko, että nämä uudet tämän jälkeiset askeleet voisivat merkittävästi auttaa siihen,
anteeksi, ei ole kielletty, korjataan sen verran, niin että nämä seuraavat askeleet voisivat auttaa siihen, että todella yhä useampi luopuisi sen takia tupakasta. En jaksa uskoa siihen. Uskon, että merkitystä on valistuksella ja sillä, että ne ihmiset, jotka eivät jo nyt tupakoi, niin omalla esimerkillään osoittavat, että se elämä on terveellisempi ja se on mahdollista. Ja autetaan sitten siinä ystävää tupakan eron pääsemistä, kun se on hänelle se, mitä hän haluaa. Mutta en tosiaan usko siihen, että näillä lainsäädännöllisillä rajoituksilla enää enempää tässä kysymyksessä terveyden kannalta voidaan auttaa. Edustaja Rossi. Myös täällä niin kuin huomaavainen tupakan poltto on hyvä kyllä noterata, nimittäin kyllä moni ihminen niin kuin katsoo, että missä paikassa haluaa sitten tupakoida ja onko sitä haittaa toisille, koska se passiivinen tupakointi, se on todellakin ihan oikeasti, tai savun valtaan ja vaikutukseen joutuminen, se on todella ihan oikeasti myös sekä kiusallista monelle että myös vaarallista. Ja tässä mielessä kyllä niin toivoisi kyllä, että tupakoitsijoiden keskuudessa tällaista valistunutta tupakointivalistustakin pystyttäisiin viemään ilman edes lainsäädäntöä eteenpäin. Ihan jopa sitä myöten, että minnekä se tupakka tumpataan sitten, onko se tuosta vaan niin kuin kroisisti omalle tai naapurin pihalle tai jalkakäytävälle tai muulle. En minä jaksa sitä koskaan ymmärtää, että paikkoja liataan. Mutta herra puhemies, ihan tähän lopuksi kyllä vielä, niin haluan kyllä muistuttaa siitä, että tupakkasairauksien kustannukset ovat tässä maassa arviolta noin 2 keskussairaalan koko vuotuisen kapasiteetin verran. Puhutaan siis noin 2 miljardin euron panostuksesta. Ja tässä suhteessa kyllä yhteiskunnalla on oltava oikeus, koska veronmaksajien rahoilla kuitenkin me joudumme nämä kustantamaan terveydenhuollon kulut, niin kyllä meillä yhteiskunnallakin on oltava oikeus ohjata sitten näitä asioita ja pyrkiä vaikuttamaan sekä ihmisten näkövinkkelistä että yhteiskunnan näkövinkkelistä myönteisesti. Edustaja Kontula. Arvoisa puhemies, edustaja Rossi, oletteko te tietoinen, millaisia kustannuksia alkoholi tässä yhteiskunnassa aiheuttaa? Tai millaisia kustannuksia aiheuttaa passiivisuus työhyvinvoinnin hoidossa? Kumpikin tulee huomattavasti kalliimmaksi kuin tupakointi. Näihin asioihin ei kuitenkaan puututa. Me kaikki ollaan varmasti yhtä mieltä siitä, että tupakointi on terveydelle vaarallista. Mutta silloin, jos meillä on useita tekijöitä, jotka on objektiivisesti yhtä vaarallisia, saati, että joku on vähän vaarallisempi ja johonkin reagoidaan, toiseen ei reagoida, ja nämä vielä keskittyy selkeästi sosioekonomisten kulttuurien mukaan, niin silloin kysymys on luokkapolitiikan medikalisoinnista, eikä enää niin hyvän tahtoisesta pyrkimyksestä niin osoittaa toisille, mitenkä heidän pitäisi elää. Viime vuonna pyöri elokuvissa semmoinen roskismainos, jossa oli puhuva roskis. Mä en tiedä, kuinka moni sen näki. Aina kun sen viereen istui joku henkilö, joka tupakoi, niin se alkoi solvata tätä ihmistä. Se kertoi, kuinka pahalta sä haiset. Kysyi, että kuvitteletko, että kukaan tuommoista haluaisi pussata. Vaimoskaan ei varmaan tykkää susta. En mä tiedä, jos täällä sanotaan, että ei kukaan varmasti halua tupakoitsijoita syyllistää, niin kyllä minä, jos olisin ollut tupakoitsija, niin olisin vähän loukkaantunut siitä, että muhun yhdistetään inhon ja likaisuuden ja epämiellyttävyyden tendenssejä. Ja näinhän ei toimita sellaisten terveyspaheiden kohdalla, jotka on tyypillisiä ylemmille sosiaaliluokille. Tämä on fakta, josta löytyy aika paljon tutkimusta Suomesta tänä päivänä. Mäkipää. Arvoisa puhemies, näiden vuosien aikana on puhuttu yksistään tästä tupakan vaarallisuudesta, ja se kyllä ihmetyttää, niin kuin edustaja Kontulakin mainitsi. En väitä vastaan, etteikö se ole vaarallista, mutta nämä rajoitukset ne vaan aina koskettaa tätä tupakkia. Mutta jos ajatellaan, että mitä alkoholi tuo tullessansa, sanotaan, että se on viisasten juoma, mutta täällä ei kyllä puhuta yhtään mitään, että mitä se tuo yhteiskunnalle tämä valtava alkoholin kulutus. Ja mitä se tuo ensinnäkin, joka sitä kuluttaa. Puhutaan juoppohulluudesta,
on aivosurkastumisia, maksakirroosia, haimatulehduksia ja erilaisia syöpiä. Ja nämä maksaa, kun niitä hoitaa yhteiskunnalle hirmuisen paljon. Ja näistä sairauksista tulee myös valtavasti työssä poissaoloja, eli jo näin yhteiskunnan kannalta nämä on yhtä suuria kuin nämä tupakan vierotukset. Että olisi toivottavaa, että jotka oikein tästä tupakkiasiasta puhuu, niin käytäisiin keskustelua näistä alkoholihaitoista ja kuinka valtavat kustannukset se tuo yhteiskunnalle. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, tämä pieni tekninen muutos on herättänyt mielenkiintoisen laajan keskustelun tupakan vaarallisuudesta. Ja itse muistan lapsuudesta, kuinka kodeissa oli aika tavanomaista, että tupakoitiin. Onneksi siitä on päästy eroon valistuksella ja sillä, että enää ei monissa kodeissa onneksi sillä tavalla tupakoida, vaan hakeudutaan mieluummin sitten ulos tupakoimaan ja annetaan niiden olla savutta, jotka eivät tupakoi. Pidän myös erittäin myönteisenä sitä, että aikanaan tehtiin ratkaisu siitä, että toimistoissa ei tupakoitu. Muistan lapsuudesta senkin, kuinka pankin tiloissa tai kunnantalolla vielä tupakoitiin. Ja ei ole kovin kauaa siitä, kun ravintola-alan työntekijät pakotettiin olemaan savussa. Nyt onneksi hekin ovat siitä vapaita ja olen ymmärtänyt, että niin työntekijät kuin asiakkaatkin ovat aika tyytyväisiä siihen, että tupakointi hoidetaan muualla kuin siellä sisätiloissa. Pidän myös itse myönteisenä sitä, että lapsia suojellaan passiiviselta tupakoinnilta ja ymmärrän sen, enkä ole kannattamassa, että kodeissa tupakointia kielletään, mutta tällaiset paikat, missä yleisesti ollaan, niin on hyvä, että tähän passiiviseen tupakointiin puututaan ja toivottavasti kodeissakin valistuksella se saadaan vähenemään. Tämä on tärkeä jokaisen lapsenkin etu. Edustaja Elo. Arvoisa puhemies, tuossa edessä puheenvuorossani niin edustaja Haatainen ihan asiallisesti huomautti virheestä, jonka haluan tässä yhteydessä korjata, eli tietenkään ei olla kieltämässä sähkötupakkaa, vaan siihen ja kaikkiin muihin tupakkatuotteisiin tunnusomaisesti liittyvät maut tai tuoksut ja sitten sähkötupakka sama ostoikäraja kuin tupakalle muuten, eli haluan tämän korjata, ettei tule kenellekään väärää tulkintaa siitä, miten tämä asia menee. Vielä tähän, mitä edustaja Heinonen otti esille, mitä tietysti olen samaa mieltä, että ei ole syytä lähteä kaikkialta tupakointi esimerkiksi kodeista kieltämään, niin näen vain itse, että jos puhutaan savuton Suomi 2030, mikä mun mielestä valistusmielessä on ihan hyvä tavoite, jos valistuksen kautta siihen päästään tavallaan niin sanotusti vapaaehtoispohjalta, niin hyvä tavoite, mutta jos siihen halutaan lainsäädännöllisesti päästä, niin mun on vaikea nähdä, että miten se lopulta muuten tapahtuisi, kuin että käytännössä kielletään kaikista muista tiloista tupakointi, paitsi siihen erityisesti suunnitelluista tiloista, joita esimerkiksi ravintoloissa on. Eli tämä on se, mitä haen, että mihin tässä lopulta halutaan lainsäädännöllisesti mennä. Näen, että sillä pitäisi jotkut rajat olla. Ja Suutari. Arvoisa puhemies, sekä kulttuurisesti että lainsäädännöllisesti Suomi on menossa hyvään suuntaan sekä tämän tupakan osalta että sitten alkoholin osalta. Kummassakaan tapauksessa ne verot, mitkä peritään näissä yhteyksissä, eivät vastaa sitä yhteiskunnan kuormaa, mitä niistä syntyy. Eiköhän lainsäädännön pitäisi lähteä siitä ja lainsäätäjän siitä ajatuksesta, että jos joku aiheuttaa haittaa toiselle, esimerkiksi terveydellistä haittaa tai sitten jotain muuta haittaa, niin siihen pitäisi jollakin tavalla puuttua, ja minusta on hyvä kehitystä nyt on tehty tässä. Ja Rossi. Herra puhemies, edustaja Kontula, kysytte tuossa, että tiedänkö, mitä alkoholihaitat maksavat Suomessa yhteiskunnalle ja ehkä ihmisillekin ja laajemmaltikin katsottuna. Kyllä, näistä on hyvin paljon arvioita. THL-arviot kulkevat kaksin, kolmin, jopa paljon suurempien miljardimäärien kautta kuin mitä tupakan osalta on. Eli puhutaan todellakin sellaista yhteiskunnan menoeristä, että meillä niin kuin monet täällä käytävät keskustelut ovat niin kuin peanuts siihen verrattuna. Ja näin ollen kyllä, niin totta kai myös alkoholin terveyshaitoista pitää olla huolissaan.
sitä vartenhan Suomessa myös harjoitetaan aika tiukkaakin tietyllä lailla alkoholipolitiikkaa, vaikka se on tässä laventunut matkan varrella monellakin lailla, mutta siinäkin myös vastuullisuus on mukana. Ja sen takia mä toivoisin myös, että tähän tupakkatuotteiden käyttöön ja sille puolelle, niin kun nyt tätä lainsäädäntöä käsitellään, myös se vastuullisuus tulisi jollakin tapaa mukaan. Ja se lähtee kyllä ihmisistä itsestään. Vaikea sitä on lainsäädännön kautta aina sanoa, kuinka ihmisten tulee käyttäytyä. Mutta huomaavainen ihminen ottaa huomioon myös toisetkin ihmiset. Ja tätä minä kyllä toivon, että sitä tapahtuisi ihan kaikkien väestöpiirien joukossa, että sen takia edelleenkin niin jotenkin niin vierastan tätä ajatusta, että tämän tyyppisten nautintoaineiden suhteen, jota ne ovat tietysti kaikki, tupakka, alkoholi, varmaan huumeetkin, että niin jollakin lailla luokitellaan vielä yhteiskunnan ehkä sosioekonomisten asioiden perusteella. Totta kai sieltä löytyy kohteita, että jotkut käyttävät jotakin enemmän ja näin edelleen. Mutta ongelma on niin kuin yhteinen, ja minä haluan kyllä korostaa tätä asiaa. Ja sen vuoksi myös tupakkalaille on ihan ymmärrettävä jatko Suomessakin, ja varmaan jatkoa tulee ministeriön ja myös vähän laajempienkin piirien toimesta. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, olen tässä kuunnellut tätä keskustelua, joka on itse asiassa aika hyvä yleiskeskustelukin siihen, että mitkä asiat oikeasti olisi sellaisia, joita me lainsäätäjät voisimme ohjata hyvällä lainsäädännöllä. Ja kyllä tupakan suhteen tämmöinen systemaattinen verotuksen kiristäminen olisi sellainen ohjausvaikutus, jolla varmasti tupakointia myös voitaisiin vähentää. Kuulun itse siihen ryhmään ihmisiä, joka on joutunut koko lapsuutensa kärsimään tupakansavusta. Ja meillä on ollut 5 ihmistä polttamassa pienessä asunnossa, joka johti siihen, että aloitin oman tupakointini 8-vuotiaana. Ja sitten 12-vuotiaana hengellisen herätyksen myötä se tupakointi sitten onneksi jäi. Mutta kyllä tämä kehitys, mikä meillä nyt tässä on erittäin hyvä, jos me aiotaan päästä tänne 2030 savuton Suomi, niin me tarvitaan paljon tällaisia ohjausvaikutuksia enemmänkin kuin sellaisia ehdottomaan kieltoon perustuvia vaikutuksia. Edustaja Tolppanen. Arvoisa herra puhemies, kun puhutaan tupakasta ja tupakan vaikutuksista, haitallisista vaikutuksista, niin kaikkihan me tiedämme sen, myöskin me, jotka tupakoimme. Aika usea meistä varmasti haluaisi lopettaa, jollei se olisi niin addiktoiva kuin se on, niin se lopettaminen ei ole mitenkään helppoa. Olin tässä juuri 10. päivää Kiinassa ja voin kertoa, että sielläpä ei juurikaan näkynyt ihmisiä ulkona polttamassa. Toki se oli ulkona sallittua, mutta kaikkialla sisällä myös Kiinassa kielletty. Kiina haluaa vähentää myöskin tupakkaa ja sen tuomia haittavaikutuksia. Siellä oli äärimmäisen vaikeaa muuten löytää savukkeita. Niitä ei löytynyt ihan noin vaan. Ei myyty ravintoloissa, ei myyty hotellissa. Piti löytää se sellainen kioski, missä sitä myytiin. Mutta se, että jos lähdetään siitä, että pelkästään näillä veronkiristyksillä pyritään tupakkaa kitkemään pois, niin siinä on kahtalainen vaikutus. Toisaalta valtio menettää tietysti verotuloja aika hyvin siinä, jos ihmiset lopettavat tupakan polton. Ja vielä enemmän siinä, että kun ihmiset eivät lopeta, mutta käyvät hakemassa naapurimaista ja käyttävät salakuljetettua tupakkaa. Silloin tupakan haittavaikutukset säilyvät, mutta verotuloja ei tule. Tämä on taas sellainen yksi asia, missä on 2 puolta. Mä olin aikoinaan sitä mieltä, että missään nimessä ei pitäisi olla totalitaarista kieltoa, mutta olen muuttanut kantaani sen takia, että poikani, jolla oli siihen aikaan pari alle 10-vuotiaista lasta, että hänen mielestään olisi oikein hyvä asia, että näille ei koskaan myytäisi tupakkaa ja jos se nyt jo kielletään, niin ne eivät koskaan edes ala polttaa tupakkaa. Eli kyllä se on niin kuin tämmöinen eteenpäin ajattelu. Tässä ja nyt katkaiseminen ei tule koskaan toimimaan, mutta jos tehdään yhdessä töitä sen eteen, että 10 vuoden tai 15 vuoden päästä Suomi on savuton, niin niihin talkoisiin olen minäkin valmis. Laukkanen. Joo, arvoisa herra puhemies, vielä lyhyesti. Kyllähän asia on niin, että sekä alkoholin ja tupakan kokonaan loppuminen, siis käyttämisen loppuminen tässä maassa, niin sen kansantaloudellinen merkitys olisi vain positiivinen.
siis vain positiivinen se yhtälö. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen numero 125 näiltä valtiopäiviltä sisältämän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisen. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään sivistysvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Kontula. Niin, arvoisa puhemies, tällä hetkellä elämänkatsomustiedon opetukseen pääsee ainoastaan oppilas, joka ei kuulu mihinkään uskonnolliseen yhdyskuntaan tai joka tunnustaa sellaista uskoa, jota ei oppilaitoksessa opeteta. Tiettyyn kirkkoon tai uskonnolliseen yhteisöön kuuluminen ei kuitenkaan automaattisesti tarkoita sitä, että perhe tai opiskelija itse kannattaisivat myös tämän uskonnon kouluopetusta. Siksi oikeus valita oman uskonnon ja elämänkatsomustiedon väliltä tulisi ulottaa myös perusopetukseen ja lukiolaisiin. Valinnan vapautta puoltavat perustuslain uskonnon ja omantunnon vapaus sekä syrjimättömyys uskonnon ja vakaumuksen perusteella. Lakiesitys vahvistaisi lasten ja heidän perheidensä katsomuksellista autonomiaa ja varmistaisi uskonnollisiin yhdyskuntiin kuuluville saman valinnanvapauden kuin nykyisin on niihin kuulumattomilla. Elämänkatsomustiedon valinta voi olla ensisijainen vaihtoehto esimerkiksi sellaisissa perheissä, joissa katsomuksellista yleissivistystä ja vertaiskeskusteluun painottuvaa metodia pidetään oman uskonnon kouluopetusta tärkeämpänä. Samoin on perheitä, jotka omasta hengellisestä vakaumuksestaan huolimatta kannattavat kirkon ja valtion erottamista ja katsovat oman uskonnon opetuksen kuuluvan perheelle tai seurakunnalle. Lisäksi useimpien uskontojen piirissä on varsin paljon erilaisia opillisia käsityksiä, mikä osaltaan saattaa himmentää oman uskonnon opetuksen tarkoituksenmukaisuutta. Näissä tilanteissa perheillä on nykyjärjestelmässä 2 vaihtoehtoa. Joko he taipuvat laittamaan lapsensa uskonnonopetukseen, tai sitten vähintään toisen vanhemmista on erottava kirkosta yhdessä lapsen kanssa. Arvoisa puhemies, tilastojen mukaan Suomi käy parhaillaan mittavaa hengellistä murrosta. Luterilaisten osuus väestöstä on sukupolvessa romahtanut 10%, mutta myös kirkkoon liittyjiä on huomattavan paljon. Liikkuvuus eri uskontojen ja uskonnottomuuden välillä on lisääntynyt. Myös suomalaisten uskon kohteet muuttuvat. Esimerkiksi kirkon tutkimuskeskuksen raportin mukaan melkoinen osa luterilaisen kirkon jäsenistä kertoo uskovansa toisin kuin kirkko opettaa. Tällaisessa tilanteessa yhteiskunnan on viisasta pyrkiä rakenteisiin, jotka mieluummin tukevat ihmisten hengellistä etsintää, eivät aseta sille keinotekoisia esteitä. Ehdottomani lakimuutos tukee perheiden katsomuksellista autonomiaa. Se myös helpottaa johdonmukaisten oppisisältöjen tarjoamista lapsille silloinkin, kun vanhemmat vaihtavat uskontokunnan tilastokategoriasta toiseen kesken koulupolun. Ensimmäisen version tästä aloitteesta kirjoitin jo lähes 15 vuotta sitten, kun oma esikoiseni aloitteli ensimmäistä luokkaa. Silloin sen toi eduskunnan käsittelyyn silloinen kansanedustaja Marjatta Stenius-Kaukonen. Aloite sai tuolloin kannatusta, mutta keskustelussa käytettiin myös huolestuneita puheenvuoroja. Osa silloisista edustajista epäili, että perheiden valinnanvapaus johtaisi uskonnonopetuksen radikaaliin vähenemiseen suomalaiskouluissa. Oma arvioni kuitenkin on, että tällainen huoli on liioiteltu. Valtaosa uskontokuntiin kuuluvista perheistä pitää edelleen hyvänä, että koulu opettaa heidän lapsilleen oman uskonnon teologiset ja kulttuuriset perusteet. Sen sijaan yksittäisten lasten ja perheiden kohdalla valinnanvapaus voi kuitenkin olla merkittävä asia. Lainmuutoksen myötä elämänkatsomustieto saisi muutaman oppilaan lisää ja kirkko menettäisi ehkä muutaman jäsenen vähemmän, kun lapsen pääsy elämänkatsomustiedon opetukseen ei enää riippuisi vanhemman uskontokunnasta. Tämä on tärkeää, sillä uskonnonvapaus toteutuu siellä,
missä vähemmistö voi toimia enemmistöstä poikkeavalla tavalla. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, en kovin usein edustaja Kontulan kanssa ole tässä salissa samaa mieltä ollut, mutta tällä kertaa ainakin varovasti olen samaa mieltä. Olen tähän asiaan törmännyt muutamien yhteydenottojen myötä. Itse kuulun luterilaiseen seurakuntaan ja olen käynyt uskonnonopetuksen, mutta tiedän myös niitä tapauksia opettajana, että perhe olisi halunnut valita elämänkatsomustiedon ja se ei onnistunut. Ja ratkaisu heillä oli se, että he erosivat sitten kirkosta. Ja niin kuin edustaja Kontula toi esille, jos tämä sitten voisi toimia myös sillä tavalla, että valinnan voisi tehdä kirkkoon kuulumisesta myöhemmin, niin se voisi tukea ihan hyvällä tavalla perheiden ja lasten valinnan vapautta. Tämä kaiken kaikkiaan tämä uskonnon opetuskysymys tulee olemaan kyllä isossa murroksessa tulevaisuudessa Suomessa. Tällä hetkellä se jo aiheuttaa monissa kaupungeissa isoja haasteita, kun eri uskontokuntiin kuuluvia on paljon, ja silloin tietysti kustannuksia syntyy näistä opetusryhmistä paljon, ja pienissä kunnissa sitten taas tilanne on se, että yksittäiset oppilaat eivät saa oman uskonnon opetusta, ja silloin he ohjautuvat tähän elämänkatsomustietoon. Minun mielestäni tämä on ihan tutkimisen arvoinen aloite, ja toivon, että sivistysvaliokunta käy tästä keskustelun, ja toivon, että tämä osaltaan herättää sitä keskustelua, että mihin suuntaan uskonnonopetusta Suomessa viedään ja mikä on se vastaus, millä tavalla pystymme tulevaisuudessa takaamaan hyvän ja laadukkaan uskonnonopetuksen kaikille oppilaillemme. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, edustaja Kontulan lakialoitteessa esitetään perusopetuslakia ja lukiolakia muutettavaksi siten, että vapaus valita joko elämänkatsomustiedon tai uskonnon opetus koskee jokaista oppilasta uskonnollisen yhdyskunnan jäsenyydestä riippumatta. Voimassa olevan lain mukaan opetuksen järjestäjä on velvollinen järjestämään sen Suomessa rekisteröidyn uskonnollisen yhdyskunnan mukaista uskonnon opetusta, johon oppilaiden enemmistö kuuluu. Tähän opetukseen voivat osallistua huoltajan pyynnöstä myös muihin uskonnollisiin yhdyskuntiin kuuluvat tai niihin kuulumattomat oppilaat. Perinteisesti Suomessa enemmistö oppilaista kuuluu pääsääntöisesti evankelis-luterilaiseen seurakuntaan. Opetuksessa tarkastellaan kristinuskon tärkeimpiä eettisiä ohjeita, kultaista sääntöä, rakkauden kaksoiskäskyä ja kymmentä käskyä. Tärkeitä sisältöjä ovat myös ihmisoikeusetiikka, YK:n lapsen oikeuksien sopimus sekä ihmisarvo, elämän kunnioittaminen ja luonnon vaaliminen. Nämä ovat asioita, jotka ovat varmaankin hyväksi kaikille uskontoon tai uskonnottomuuteen katsomatta ja hyvää elämän katsomusopetusta jokaiselle. Evankelis-luterilaisen uskonnon opetus kouluissa on muuttunut hyvin paljon maailman muuttuessa. Voimassa olevan perusopetuksen opetussuunnitelman perusteiden mukaan koulun uskonnon opetukseen sisältyy nykyiselläänkin laaja katsomuksellinen yleissivistys. Opetussuunnitelman mukaan uskonnon opetukseen, uskontoihin ja katsomuksiin muualla maailmassa. Oppilaita rohkaistaan myös pohtimaan omakohtaisesti eettisiä kysymyksiä ja kannustetaan uskonnoista keskusteluun sekä omien näkemysten perusteluun. Mutta kun ajattelen, että meidän Suomi on kristitty maa ja ihmiset pitävät monen itseään kristittyinä, niin meillä on ne perinteiset asiat, joita meidän pitäisi tulla vaalimaan edelleenkin. Yhtenä joulujuhla tuntuu aika surkelta, jollei siellä tämä enkeli taivaan kuulu tai kevätjuhlassa ei kuulu suvivirsi. No, koulu voi järjestää myös uskonnollisia tilaisuuksia, kuten jumalanpalveluksia ja uskonnollisia päivän avauksia.
tai sisällyttää erilaisia uskonnollisia toimituksia ja myös monessa paikassa ruokarukouksia. Tällaiset tilaisuudet ja toimitukset ovat uskonnon harjoittamista, ja perustuslain mukaan kukaan ei ole velvollinen osallistumaan oman tuntonsa vastaisesti uskonnon harjoittamiseen. Oppilaan huoltaja usein ilmoittaa, osallistuuko oppilas näihin tilaisuuksiin vai ei. Arvoisa puhemies, kristillinen kasvatus kuuluu perinteisesti suomalaiseen opetukseen, mutta siihen ei ole tänä päivänä kenenkään siis pakko osallistua. Opetuksen järjestäjällä on velvollisuus opettaa myös muuta uskontoa tai elämänkatsomustietoa, jos niiden opetukseen osallistuvia oppilaita on vähintään 3. Huoltajan pyynnöstä uskonnolliseen yhdyskuntaan kuuluvalle oppilaalle, jolle ei järjestä hänen oman uskontonsa opetusta, eikä oppilas osallistu oppilaiden enemmistön uskonnon opetukseen, opetetaan elämänkatsomustietoa. Näinä vuosina ja vuosikymmeninä on tullut itse seurattua lasten ja nuorten uskonnon oppikirjoja. Niissä annetaan hyvin laajaan elämänkatsomukseen ohjaavat tiedot. Näin ollen tämä lakiesitys on mielestäni tarpeeton ja toivon, että tämä ei tulisi hyväksytyksi. Ja juuri sen tähden, että ainakin minä pidän hyvin tärkeää, että maassamme vielä on tätä ristillistä kasvatusta sieltä ihan vauvoista eläkeikään saakka. Mutta jokaisella on tietysti oikeus ja velvollisuus tehdä näitä aloitteita. Edustaja Parviainen, Olli Poika. Edustaja Kontulan lakialoitteen valinnanvapauden lisäämiseksi uskonnon ja elämänkatsomustiedon välillä on mielestäni looginen ja kannatettava. Erityisesti se toisi parannuksen nykytilaan, joka voidaan tulkita kohtelevan ihmisiä eriarvoisesti. Aikaamme leimaa kenties enemmän kuin koskaan tarve tietoon ja ymmärrykseen, joka liittyy erilaisiin maailmankatsomuksiin ja uskonnollisiin näkökulmiin. Aivan yhtä tärkeää on dialogi ja sen ymmärtäminen, miksi toiset ja me ajattelemme niin kuin ajattelemme, kun toisten mielipiteiden ja erilaisuuden kunnioittaminen siis. Paitsi uskontojen välillä, niiden sisällä, niin myös suhteessa esimerkiksi uskonnottomiin ihmisiin, joita on kasvava määrä Suomessakin. Olisinkin valmis viemään tämän ajattelun vielä hieman pidemmälle ja korvaamaan sekä uskonnon että elämänkatsomustiedon opetuksen kouluissa yhteisellä yleisellä katsomusaineella, josta jokainen saisi tarvittavat eväät erilaisten johtopäätösten vetämiseen siihen, mikä se oma henkilökohtainen, henkinen, filosofinen tai uskonnollinen polku sitten olisi. Tämä ajatus yhteiseen katsomusaineeseen siirtymisestä toimisi myös osana normipurkua, koska tällä hetkellä me opetamme jossain määrin päällekkäisiä asioita eri aineissa. Lisäksi on melko haastavaa tarjota uskonnon opetusta eri uskontojen edustajille esimerkiksi pienemmillä paikkakunnilla. Yhteinen katsomusaine mahdollistaisi paremman dialogin. Mutta koska asiat etenevät yleensä asteittain, niin katsoisin, että edustaja Kontulan esitys on tässä vaiheessa erinomainen askel hyvään suuntaan. Edustaja Laukkanen. Herra puhemies, tämä edustaja Kontulan tekemä lakialoite niin toimii kyllä erinomaisena keskusteluavauksena siihen, että miten uskonnon rooli yhteiskunnassa tulevaisuudessa jäsentyy. Nykyinen opetussuunnitelman linjaus on mielestäni hyvä ja toimiva, ja opetussuunnitelman perusteissa määritellyt tavoitteet toimivat myös hyvin tässä moniarvoisessa yhteiskunnassa, jossa uskontojen määrä ja erilaisten uskontojen harjoittajienkin määrä jatkuvasti lisääntyy. Koulun uskonnonopetus on laajaa eri uskontoihin paneutumista ja niihin perehtymistä, ja siellä saa hyvin laajan tiedon siitä, että minkälaisia uskontoja maailmassa on. Joitakin vuosia sitten luovuimme tästä tunnustuksellisuudesta, joka toi ehkä sitten uskonnon opetukseen sitä väljyyttä, että ei tarvinnut uskoa johonkin, vaan enemmänkin kuvattiin sitä, että millaisia uskomusjärjestelmiä maailmassa on.
Yhteiskuntatutkijat ovat sitä mieltä, että tulevaisuudessa uskontolukutaito on yhteiskuntarauhan kannalta kaikista merkittävimpiä asioita. Ja olen tässä heidän kanssaan kyllä samaa mieltä. En usko, että tämä edustaja Kontulan tekemä lakialoite menestyy, mutta minusta se toimii hyvänä keskustelun avauksena ja kannatan itse kyllä nykyistä järjestelmää, mutta tunnustettava on, että tämä vuoropuhelu eri uskontojen välillä, niin sille tulisi myös koulussa luoda enemmän puitteita ja mahdollisuuksia, jotta sitten tämä suomalainen tapa ja sivistyksen kautta syntynyt yhteiskuntarauha olisi täällä kaikin tavoin yhä edelleenkin toteutumassa. Edustaja Parviainen Ulla. Arvoisa puhemies, edustaja Kontulan lakialoite on kyllä todellakin hyvä avaus keskustelulle uskonnon opetuksen merkityksestä, suunnasta ja myöskin opetuksen järjestelyistä. Nimittäin voimassa olevan lain määräys kolmesta oppilaasta ja huoltajan pyynnöstä järjestää muun uskonnon opetusta on joskus hyvin haasteellista, erityisesti opetuksen järjestäjille, joilla on paljon pieniä kouluja, jotka ovat hyvin etäällä toisistaan. Opettajan löytäminen on usein se iso haaste. Kelpoisuuden omaavaa muuta kuin valtauskonnon opettaja ei ole helppo löytää pienillä tuntimäärillä. Monen eri uskonnon tuntien järjestäminen ei ole siis vain isojen kaupunkien opetuksen järjestäjän kontolla. Myös pienissä kunnissa saattaa olla eri uskontoja elämänkatsomustiedon lisäksi. Yhden oppilaan ryhmän opettaminen ei ole tarkoituksenmukaista eikä opetuksen tavoitteen kannalta. Ja olisi syytä pohtia tässä samassa yhteydessä, että pitäisikö muuttaa lakia uskonnon opettamisen kohdalla siten, että lähtökohtana olisikin oppilaaksi ottoalue eikä opetuksen järjestäjä. Tai vaihtoehtoisesti sitten pohtia, nostaisimmeko oppilasmäärän kolmen oppilaan sijasta huomattavasti korkeammalle. Tähän lakialoitteeseen palatakseni kieltämättä on mielessäni useitakin sellaisia tilanteita, jossa huoltajan on ollut hyvin vaikea ymmärtää lain tarkoitusta siinä tilanteessa, kun he esimerkiksi evankelis-luterilaisen kirkon jäsenenä olisivat halunneet lapsensa elämänkatsomustiedon opetukseen, mutta se ei ole ollut mahdollista, kun taas kirkkoon kuulumaton on voinut tulla uskonnon opetukseen, vaikka koulussa on tarjolla elämänkatsomustiedon opetusta. Toisella mahdollisuus valita, toisella ei. Toivon, että keskustelu tästä asiasta jatkuu. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, kun mietitään sitä, että minkä tähden kirkkoon kuuluvan lapsen tulee osallistua uskonnon opetukseen, niin sieltä taustalta löytyy YK:n sopimus, jossa taataan se, että vanhemmat saavat antaa lapsellensa oman uskonsa mukaisen opetuksen, eli heillä on oikeus varmistaa se, että lapset saavat sitä uskonnon opetusta, jota he itse edustavat, joka on heidän oma vakaumuksensa. Ja tältä pohjalta tämä suomalainen kouluopetus uskonnon opetuksessa lähtee muotoutumaan. Jos vanhemmat eroavat kirkosta, niin lapsihan ei automaattisesti silloin eroa kirkosta, vaan tästä alle 12-vuotiaasta lapsesta on tehtävä erillinen eroilmoitus. Sitten taas 12-14-vuotiaan kohdalla niin myös lapsen omaa näkemystä asiasta kysytään. Ja sitten 15-17-vuotiaan kohdalla tilanne on se, että lapsi tai nuori voi itse erota kirkosta. Siinä tapauksessa taas vanhempien suostumusta tähän asiaan pyydetään. Eli tällä tavalla on haluttu tätä YK-sopimusten pohjalta tulevaa vanhempien oikeutta antaa oman vakaumuksensa mukainen opetus omalle jälkikasvulle niin varmistaa, ja siitä tämä asetelma lähtee. Se on totta, että tänä päivänä me pikemminkin tässä yhteiskunnassa tarvitsemme enemmän tätä uskontojen lukutaitoa, ja monesti olen ajatellut, että se on vähän samalla tavalla kuin kielten opiskelussa, että kun oppii oman äidinkielen ja sen rakenteet, niin sitten on helpompi oppia vieraita kieliä. Ja oman uskonnon opetushan lähtee meillä Suomessa koululaitoksessa juuri siitä, että omalle ikäkaudelle sopivalla tavalla ne oman uskonnon perusteet tulevat tutuiksi, jolloin on helppo sitten myöskin oppia muita maailman uskontoja. Ja siinä mielessä pidän tätä suomalaista järjestelmää hyvänä, enkä toivo, että siitä ollaan luopumassa. Vielä edustaja Kontula.
Arvoisa puhemies, aivan alkuun toteaisin edustaja Mäkipäälle, että tässä aloitteessahan ei nyt käsitellä jouluenkeleitä tai suvivirttä, vaan pyritään takaamaan uskontokuntaan kuuluville yhtäläinen valinnanvapaus suhteessa niihin perheisiin, jotka eivät kuulu mihinkään uskontokuntaan tai kuuluvat niin pieneen uskontokuntaan, että niin heidän kohdallaan tehdään erityisjärjestelyitä. Ja mä en näe, että tällainen ajatus on kristillisen tradition vastaista, vaan pikemminkin hyvin linjassa kristinuskon keskeisten opettajien keskeisten ajatusten kanssa. Ihan sieltä ensimmäisestä vapaasta valinnasta ja sen seurauksien kantamisesta lähtien. Edustaja Essayah toi esiin YK-sopimuksen ja vanhempien oikeuden opettaa omaa uskontoaan lapsilleen. Tähän on vähän eri asia kuin se, että onko vanhempien pakko laittaa lapsensa oman uskontokuntaansa päälinjaa noudattavaan opetukseen koulussa. Ne on kaksi eri asiaa, ja missään YK-sopimuksissa ei ensinnäkään edellytetä, että uskontoa tulisi opettaa kouluissa, ja vielä vähemmän siellä edellytetään, että vanhempien tahdon vastaisesti lapselle tulisi opettaa jotakin tiettyä uskontoa pelkästään sen takia, että lapsi ja vanhemmat sattuvat kuulumaan tiettyyn uskonnolliseen kategoriaan. Tällaista mikään YK-sopimus ei suojaa. Mä itse tunnen vakaumuksellisia kristittyjä, joille uskon ja oman seurakunnan erillisyys maallisesta vallasta on vakaumuksellinen ja omantunnon kysymys, ja jotka siitä huolimatta, että saattavat uskoa hyvinkin samalla tavoin kuin meidän luterilaisen kirkon päälinja, niin kokevat tästä syystä ongelmalliseksi laittaa lapsensa valtiovallan tarjoamaan uskonnon opetukseen. Toisaalta tiedän sellaisia perheitä, joissa kylläkin kuulutaan kirkkoon, mutta se, että lapsi saa mahdollisimman laadukasta opetusta, nähdään tärkeämpänä asiana kuin se, että koulu tarjoaa nimenomaan oman uskonnon opetusta, ja jotka priorisoivat elämänkatsomustiedon ryhmät sen takia, että ne on yleensä kooltaan pienempiä, ja niissä on mahdollisuus sellaiseen vertaiskeskusteluun, jota meidän isot kouluryhmät ei juurikaan perusopetuspuolella varsinkaan tarjoajia, jotka sitä kautta opettaa sellaisia keskustelutaitoja, joita esimerkiksi kansanedustajan työssä sitten myöhemmin kovasti tarvitaan. Edustaja Parviaiselle toteaisin, että mä itse epäilen, että pelkästään jo taloudelliset paineet tulee johtaa siihen, että me siirrytään jossain vaiheessa yhteiseen katsomusaineeseen. Mä en pidä sitä huonona kehityksenä. Erillinen oman uskonnon opetus on vähän samantyyppinen ajatus kuin jos meillä yhteiskuntaoppia opetettaisiin niin, että kun lapset tulee kouluun, niin kysyttäisiin, että onko vanhemmat nyt kokoomuksen vai vasemmistoliiton jäseniä, ja sitten lapset jaettaisiin ryhmiin tällä perusteella, ja vasemmistoliittolaiselle opetettaisiin sitten Marxin pohjalta sitä suomalaisen yhteiskunnan tuntemusta, ja niille kokoomuslaisille niin vaikkapa Adam Smithin pohjalta. Kuten edustaja Laukkanen totesi, uskontolukutaito on jatkossa entistä tärkeämpi taito, ja sen takia mä olen iloinen, että sen painoa sekä kaikkien oman uskonnon opetussuunnitelmien että myös elämänkatsomustiedon piirissä on parannettu. Ja mä uskon, että tämä uskonnon lukutaito ehkä kehittyisi parhaiten silloin, jos meille syntyisi ryhmiä, jossa eri uskontotaustoista tulevat lapset ja nuoret keskustelisivat keskenään ja pääsisivät tutustumaan toistensa katsomuksellisiin lähtökohtiin. Mutta niin kauan, kun me emme ole vielä kovin lähellä yhteistä katsomusainetta, niin mun mielestäni se, että lapsilla ja perheillä on yhtäläinen valinnanvapaus, on pelkästään loogista ja reilua. Edustaja Laukkanen. Arvoisa herra puhemies, vielä yhden näkökulman nostaisin tässä. Ja sehän on se, että lapsihan ei koulun tullessaan pohdi, että mitä uskontoa
hän mahdollisesti edustaa tai kannattaa. Hän pikemminkin ehkä pohtii, mihin hän uskoo. Ja se on musta tässä hyvin merkittävä osa tässä keskustelussa, niin kuin edustaja Essayah hyvin nosti esiin, että on haluttu taata vanhempien oikeus päättää, että mitä ja minkälaisessa uskonto-opetuksessa heidän lapsensa on. Viime vuosien kymmenten aikana Suomeen on syntynyt erilaisia maailmankatsomuksellisia kouluja, ja näistä voimakkaimmin kasvaneita ovat kristilliset koulut, joita on tällä hetkellä jo 15 ja uusia on syntymässä. Ja näiden koulujen syntymisen taustalla on se, että tämä maallistumiskehitys on niin nopeaa ja tämä tarve ikään kuin luopua siitä, että lapsi tai nuoret uskoisivat johonkin, niin on siellä taustalla sen heikentäminen. Ja siksi näitä maailmankatsomuksellisia kouluja syntyy. Ja pidän tätäkin tärkeänä, että Suomi on vapaa maa ja niille on myös tilaa syntyä. Edustaja Essayah. Arvoisa puhemies, vielä haluan varmistaa, että edustaja Kontulalle ei jäänyt väärää käsitystä, että en todellakaan ole ymmärtänyt YK:n sopimuksia niin, että ne velvoittaisivat Suomen järjestämään uskonnonopetusta, vaan nimenomaan niissä niin kun annetaan se oikeus vanhemmille opettaa oman uskontonsa mukaista vakaumusta myöskin lapsille. Ja sitten taas meillä Suomessa puolestaan, kun meillä sitten opetussuunnitelmissa lähdetään siitä, että meillä on tarjolla uskonnonopetusta, niin on lähdetty siitä, että jos kerta ihmiset uskonnonvapauden vallitessa tässä maassa niin kuuluvat johonkin uskonnolliseen yhdyskuntaan, niin on tietysti se lähtökohta olettamus, että sen uskontokunnan mukaista opetusta sitten niille lapsille halutaan antaa. Ja ehkä tässä Suomessa tämä, voisiko sanoa, meidän kansankirkon luonne jollakin tavalla sitten hämärtää. Teidänkin puheenvuorossa tuli esille se, että totesitte, että on paljon ihmisiä, jotka sanovat, että kuulun kirkkoon, mutta en usko niin kuin kirkko opettaa tai jotain vastaavaa. Että tietenkin tämän tyyppisissä kysymyksissä niin sitten pitää niin kuin miettiä, että onko se jäsenyys sitten siinä yhdyskunnassa se paras mahdollinen tapa toteuttaa omaa vakaumustaan, jos sitten se oma vakaumus on paljonkin ristiriidassa sen uskonnollisen yhdyskunnan oppien kanssa. Tietenkin sitten kun puhutaan tästä yleisestä etiikan opetuksesta, jota jotkut pitävät tavoitteena, niin uskontohan on tietenkin paljon muutakin kuin vain pelkkää etiikkaa. Siihen yleensä liittyy esimerkiksi valtauskonnoissa käsitys esimerkiksi synnistä, käsitys kuolemasta, käsitys armosta, pelastuksesta, hyvin erilaisia tämän tyyppisiä, voisiko sanoa, uskonnollista lukutaitoa tarvitsevia käsitteitä, joissa sitten niin kuin se, että miten eri uskonnot näitä asioita tuovat esille ja opettavat, niin on minun mielestä äärimmäisen tärkeää, että lapsi oppii siinä omassa tutussa uskonnollisessa kontekstissa niiden käsitteiden sisällön. Ja hänen on helpompi sitten esimerkiksi vierata uskontoja opetella, jota meillä Suomessa kouluopetuksessa erinomaisen hyvin tuodaan esille, kun käydään esimerkiksi vieraiden uskontojen sisällön. Ja jos edustaja haluaa jatkaa, pyydän hän siirtymään puhujapönttöön. Edustaja Kontula. Ei tarvitse katsoa kuin viimeistä kirkko- ja kaupunkilehteä nähdäkseen, että jopa kristillisen luterilaisuuden mainstreamin sisällä on paljon hyvin toisistaan poikkeavia käsityksiä aivan uskon peruskysymyksistä. Ja uskonto on aina sosiaalista, ja sen takia mä ymmärrän, että ihmisillä voi olla vankka halu kuulua kirkkoon ja olla uskonnollisen yhteisönsä jäseniä siitä huolimatta, että he jossakin teologisessa kysymyksessä tai jossakin perustavassa kohtaa ovat sen mainstreamin kanssa eri mieltä ja haluavat lapselleen erilaista opetusta. Tähänhän nämä kristilliset koulutkin perustuu. Edustaja Laukkaselle mä nyt vielä haluaisin varmistaa, kun hän tässä puolustaa vanhempien oikeutta päättää, niin nimenomaan sitä minäkin tässä puolustan, että vanhemmat voisivat sen vakaumuksensa mukaisesti päättää sen, mikä on se oppisisältö, jonka heidän lapsensa saavat. Ja nyt se toteutuu monen vanhemman kohdalla ainoastaan sillä ehdolla, että hän eroaa itse kirkosta, eli astuu ulos siitä kotiseurakunnastaan, kotiuskonnollisesta yhteisöstään, joka saattaa olla hänelle hyvinkin arvokas hengellinen viitekehys. Ja se on musta aika kova hinta, varsinkin kun kaikki lapset, kaikki perheet, kaikki vanhemmat ei joudu samanlaista hintaa maksamaan. Keskustelu keskeytetään. Asian käsittely keskeytetään.
Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 16.9.2016 pidettävään täysistuntoon. Hyväksytään. Mietintö pannaan pöydälle 16.9.2016 pidettävään täysistuntoon. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 16.9.2016 kello 13. Eduskunnan täysistunto on päättynyt.